En klikkaa sitä, niin se on niinku miljoona kertaa parempi, että siinä viivekin on semmoinen todella, todella lyhyt. Niin tota, katsotaan, että saadaan tässä tämä linssi toimimaan. Niin kokeiletpas Bambuseria. Siinä on sekunnin viive, niin se on melkein reaaliaikaista. Heitä viestiä sitten, kun pääset tuohon Bambuserin. Eli mä voin laittaa linkin sinne vaikka Facebookiin. Okay, calling, and this is always one Radio Alpha calling. CQ, possibly X. This is Oscar Hotel One Radio Alpha calling. And listening to that same frequency or. CQ20, this is always one Radio Alpha calling. And listening to that same frequency. CQ DX. This is Oscar Hotel One Radio Alpha calling and listening to that same frequency. CQ DX. This is Oscar Hotel One Radio Alpha. Oscar Hotel One Radio Alpha calling and listening over. CQ DX. This is Oscar Hotel One Radio Alpha. Oscar Hotel One Radio Alpha calling and listening over. Oscar Hotel One Radio Alpha. This is Echo India 6 Delta Papa QRT. Echo India Station, please again. Echo India 6 Delta Papa QRT. I didn't have your suffix. Please again your suffix. Echo India, go ahead. Echo India 6, Delta Papa. Delta Papa. Echo India 6, Delta Papa QRP. Echo India 6, Delta Papa QRP, QRZ. Yes, this is Echo India 6, Delta Papa QRP. The name is Jer, Golf Echo Radio, Golf Echo Radio, my PTH, is County, I'm not sure your QTH, but call sign is correct, or? Yes, call sign, my PTH is in County, there. In County Fair, you okay? QSL, my friend, your signal is 4x4, not so strong signal here in near Helsinki, capital of Finland, or? Yes, QSL report. You're 5 and 9 with me. 5 and 9. It's very, very good signal. Very good signal. QSL, I'm not QRP. QRP. I'm QRO. QRO station with 1 kilowatt. Yes, okay. On the QRO with 1 kilowatt. Very, very good signal. Very, very good signal. I'm running 10 watts. 10 watts. 1 0 watt, QSL. 1 0 watt, QSL. This is not so much, but okay, I can copy you with 5x5, 4x4, 5x5, between. It's going up and down. I can hear you over. Yes, QSL. Well, thank you for the report. I'll say something, please. And leave you for what's in these stations. So thank you for the report and hope that we pick up again and have a longer chat.
I forgot your call sign. Oscar Henry 4, I think it is. This is Echo India 6, Delta Alpha 4, please. Bye-bye. Okay, my call sign is Oscar Hotel 1, Radio Alpha. Some other station in frequency, this is Oscar Hotel 1 Radio Alpha calling and listening in that same frequency. CQ20, this is Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Echo India 2, Italy Oscar. Echo India number 2, please again. Echo India number 2, Italy Oscar, your 5 and 9, QSL. Echo India 2, what is your suffix? Very nice signal. Okay, thank you very much. The call is Echo India 2, Italy Oscar, Indian Ocean, QSL. Echo India 2, number 2, India Oscar, okay, you are 5 and 9. A very, very, very nice signal in south of Finland, over. Roger, roger. Moscow Hotel 1, Radio Alpha, Echo India 2, Italy Oscar. You're also 5 and 9. Beautiful audio, beautiful audio. And we're situated in the south coast of Ireland, the south coast of Ireland, in Cork. Charlie Oscar, Romeo Kilo. The operator name is Barry, Bravo, Alpha, Romeo, Romeo, Yankee, QSL. Okay, Barry, my name is Heikki, like operator name is Heikki, Hotel Echo India, Kilo India, Heikki is my name. Nice signal, Barry, go ahead. Thank you very much, and thank you for the coming back to the call. Nice audio, as I said, so we'd like to catch you again on a further down the coax, QSL. QSL, you have also very nice audio, no problem. And 5 and 9 signal and audio, also 5. Very great system you have. It's the 3-element Yaki and the 1 kilowatt over. Roger, roger. Well, just using 100 watts on this side. And the transceiver is a Kenwood 870. Kenwood 870, and just a 20 meter dipole, only maybe 20 feet above the ground. 20 feet above the ground, QSL? QSL 100%, okay? This rig is Kenwood TS2000, and amplifier is a little bit harder. It's 1 kilowatt output power at the moment, but tube amplifier. This is the old amplifier. Working very well. Yeah, roger, roger. I'll leave you go on this over, and then hope you have many contacts for the rest of the evening. Oscar Hotel 1, Romeo Alpha, Echo India 2, Italy Oscar, QSL. QSL. Thank you very much for a short QSL, and best ever to you from OH1 Radio Alpha. 73, and bye-bye, my friend, and have a summer time. Yankee 2, Oscar Zulu. Yankee Tuesdays. Yankee Tuesdays, and this is always one Radio Alpha. Papa Yankee 2 something Oscar, but I'm not sure. What is the call sign? Please again. Okay, Papa Yankee 2, Oscar Zulu, you are 5x5, QSL. It is call sign, it is correct. Papa Yankee 2, Oscar Zulu, it is correct. QSL, okay, you are 5x5. 4x5.
between a little bit Chris Baker, but can copy you. Nice to meet you first time. My name is Heikki, Hotel Echo India, Kilo Kilo India is operator name, and near Helsinki, capital city from Finland, very close to Helsinki. It is Ostside from Helsinki. Or thank you very much for my reply, just 4x5. Thank you very much, okay, my friend. 73, good luck, DX. Bye bye. Thank you very much, 73 also. And some other space, and I can try some other course to make. Make here, this is Oscar Holder 1 Radio Alpha calling 20 and listening in this end frequency. Over. Mike Zero Hotel with the Alpha Hotel. And this audio is from asshole. That's why I don't can copy you. Signal is good, but audio is not good. Okay, my friend, we will try and improve this. The hand on this way is Mervyn, Mike Zero, Hotel Whiskey Alpha, and the location is in Southwest of the UK, right? Mike Zero something, but I'm not sure. Your audio is not okay. We'll try once again then. Mike Zero Hotel Whiskey Alpha. Hotel Whiskey Alpha, Roger. Mike Zero Hotel Whiskey Alpha, it is correct. Roger, Roger. You're 100% correct, my friend. Your symbol 57659. Not a lot of frequency to say, Roger. Okay, QSR, now I have it. But you are also 4x8. Signal is 8, but your audio is not so correct. That's why I have a little bit problem to copy you, but that's why your audio is not correct. But now I have it. Four by eight. Copy you. Thank you for 4x8 there, my friend. I was sure that you would tell me 4x8 and 5x9 rather, and say that everything's okay when it's up there, Roger. What's that? Everything okay, my friend. Okay there, my friend. Well, we will not detain you. And thank you again for the very pleasing report there. It's so pleasant to have a straight, honest report from somebody, which I much appreciate. We will send you a cell in the post, Roger. This is new call sign. I have another call sign before. But I using that holiday call sign in summertime, in summer QTH. And this summer holiday call sign, it is always one radio alpha. Thank you very much, and 73. I'm going to stay in frequency to listening, maybe some other QSO also possible to making here. This is Oscar Hotel 1 Radio Alpha, over. Okay, my friend. Good luck, and good luck to you there. Thank you again. Good night. Thank you and good luck. Some other station in frequency. This is Oscar Hotel 1 Radio Alpha calling. CQ20. This is Oscar Hotel 1 Radio Alpha calling and listening in frequency. CQDX, this is Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha calling and listening. A
CQDX, this is CQ20, CQ20, this is Oscar Hotel 1 Radio Alpha, Oscar Hotel 1 Radio Alpha calling and listening over. Somebody was calling, please your call sign, this is Always 1 Radio Alpha. Okay, some other stronger stations, please. This is Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Calling. And listening at that same frequency. Or... Kilo Delta 1 Kilo Tango. Kilo Delta 1 Kilo Tango, it is correct. Tango, do you copy? Over. Kilo Delta 1, we were making duplication with us. Please your call sign, Kilo Delta something. Yeah, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Good evening, good morning maybe, in Finland. Kilo Delta 1 Kilo Tokyo. Kilo Delta 1 Kilo Tango, QSL. Kilo Delta 1 Kilo Tokyo. This is Oscar Hotel 1 Radio Alpha. I don't know how it is your at the moment. I think you are morning, we have a evening at the moment in Finland. My name is Heikki, Hotel Echo India Kilo Kilo India, and your rapport is 5 and 9 signal 5 signal is 9 and your audio is excellent, very good. This is Oscar Hotel 1 Radio Alpha, over. Okay, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. It's Kilowatt Delta 1 Kilo Tango returning. Good morning, or good evening. Not sure which you said. I got QSB and QRM on your signal. Readability 4x6. 4x6, the report, unfortunate. I did get my 5 and 9. My name is Keith, Kilowatt Echo, India Tango Hotel. My QTH near Boston, the state of Massachusetts. Please repeat your name for me. I got Kilo India and I had QRM. Repeat your name, over. QSM, sorry, my name is difficult. For you, is that may be a little bit difficult. My name is Heikki, like Hotel Ecuador India, Kilo Kilo India. Heikki is my name. It is a little bit maybe for you not so simple to understand, but I think about if I said Hotel Echo India, Kilo Kilo India, then you can copy it over, Kenny. Roger, roger, Heikki. I got it that time. Heikki, 100%, thank you for repeating. Sorry for the QR Nancy and QR Mike, QR Mexico on my side. 5 and 5, 5 and 6. 5 and 5, 5 and 6. You report on your last transmission, over. QSL using three element Yaki and this band, and this is a three band Yaki. This is not mono band, and 1 kilowatt output, over. Okay, Yaki, very good. I'm running 1.5 kilowatts, 1.5 kilowatts, and three element Yaki also. Exciter is a Yaesu FTDX 3000, and the PA system is the AL82, 23500 Zulus with 50 watts of drive, over.
QSL, QSL, okay, you have a little bit more power there. True element it is that's best what can we have, because four element is not so much more the decibel to using like for three element, and it is more and much higher, and in using four more very much more boom, and it is very bigger antenna, and that's why I think about the three element is that best what we can have. Hindsight, this is many years I have using that kind of can I take, and I was using the three element. Okay, I stay with three element, and because it is also a little bit problem that neighbors look about what kind of antenna you have there. And when it's only three element, it's a little bit smaller, and that then I can have it. But four element, it would be made more problems with my neighbors. That's the point. This is always one radio alpha. Okay. Yeah, Hanky, understood the appearance of the antenna in the neighborhood is important also. Three element on my side. And I understand exactly what you're saying, my friend. I copied 100%. I thank you for the QSO, 73 from the here, and have a great summertime up there in Finland. We had, by the way, 30 degrees C today. Kind of hot today, but nice clear weather, sunshine, and 30 degrees centigrade, Hanky. 73, good DXing. Oscar Hotel 1, Romeo Alpha, KD1 Kilo Tango. Thank you for the QSO, 73. Bye bye. Thank you very much, 73 Kenny, and all the best, and have a nice summertime. This is Always One Radio Alpha. Bye bye, my friend. Bye bye, Hanky. La volti mi detta anche altro. Modulaatiokokeilu. Tässä tuli ihan sydämestä Laurin kyllä, että tässä Oho 2, Lauri Zeta Celsius, kansanmies Sipoosta. Kansanmies. Tämä on varmaan viimeinen kerta, kun on 20 vuoden päästä. Saattaa olla jo. Päästä seuraaviin. Tässä tehdään no, historiaa. Tämä on niin kuin, pitää ottaa kaikki. Tässä tehdään historiaa, arvon kuuntelijat sosiaalisessa mediassa ja Bambustriimissä ja Ustreamissa, niin tässä tehdään historiaa, arvon kuuntelijat. QAZ on 20 Ocean Henry 2 Lima Zulu Charlie. Ocean Henry 2 Lima Zulu Charlie, standing by. Samari, tässä Oho, always one right in alpha call. Sinähän se This is Oscar Hunter One Radio Alpha call.
Toi Lindis on kyllä todella kaukana. Todella hirveä. Vaikka tämä väärin. Kilometriä puuttuu sekä OO1 ja OO1. Mäkin laitan väärin. Mäkin laitan väärin. OO2 OK5. Mulla on todella nuoria. Kuka se OK5 nyt tässä oli? Tausta kuorena ei saanut. Tässä OS1 Radio Alpha. No niin, OO1 Risto Aarne. Tässä OK Otto Kiidian 5-0 Aarne Risto Iivari. Uusi bande. Hyvä ilta Heikki. Katoo, että tälläkin bandilla tämä kuso on sitten pakkohan. Se on sitten vielä loppuun asti, kun kerran noin kovaa sinkkua tulee. Että terve vaan, Rikki. Joo, terve vaan, Rikki. Joo, Rikki. Ja 59 myöskin täältä. Ja tuota niin, pannastee tuohon toiseen logiin 14226 ja USP ja Heikki oli siellä nimi. Nyt kotiautomaatio täällä vähän häryttää, mutta ei ainakaan se häiritä. Jees, ei sen kummempaa. Kiitoksia kusosta ja tota niin, 73 ja hyviä OR-radiohetkiä sinne. Olisiko Nikokin vielä tarjolla? Ja haluatko sä senkin ottaa niin kuin logi? Kyllä se tosta varmaan hoituu aika nopeasti. Tuossa on tuossa vieressä istu. Joo, ei tullut vastaus. Okei, Ari, 73 tietoa, niin siinä taisi joku muukin breikkari olla, että en tiedä, oliko suomenkielinen sitten vielä. Pysytään nyt vielä tällä kielellä tässä ja jatketaan sitten koolaamista. Muulla tavalla, jos ei muualta. Tässä on oikeinen ristoon. Joo, täältä yritettiin kyllä vastaus, että jos niin on siinä kuulolla, niin otetaan vielä mielellään myöskin logia 20 metriä. Joo, totta kai kyllähän tässä radiolla ollaan kuulolla ja tässä on komputerilogi, niin se saadaan vielä tuonne kuitattua sähköiseen mediaan. Otto Kiiri on 5-0 Aarne Radio India. Ja terve vaan kuule, me ollaan morkittu tuossa aikaisemmin, niin 80 ollaan päästy ihan tuossa Lotrin kautta niin vahvistamaan tämä yhteys, että mun nimi on täällä Niko ja mä oon tämmönen kansanmies Sipoosta. 59. No niin, hyvää iltaa kansanmies Sipoosta. Täällähän nimi oli Ari ja raportti on täältä myöskin 59. Mikäs tässä on sitten? Saatiin ilmeisesti joku tämmönen, viittääkö sitten tää Italian radioamatöörin liitto 50-vuotispäivää, kun se on Otto Guido 50 Amateur Radio Italy? No joo, tästä on ollut monta kertaa aikaisemminkin vitsi, että ensimmäisenä päässyt sitä kommentoimaan, mutta nimihän tietysti viittaa tähän etunimeen, että tuota niin sillä lailla, mutta olen kyllä noiden italialaisten kanssa, kun on joskus kusua pitänyt tällä koolilla, niin muistan on myöskin sitä mainita, kun ne on vähän ollut QSP-tään ja ovat kysyneet nimeä tai koolia, niin kertonut sitten, että tämä on vähän niin kuin tämä teidän paikallinen ralli, over over. Kyllähän sitähän pitäisikin tässä saattaa olla inspiraatio, että jos ottaisi vaikka tämmöisen OH9 SRAL-kutsun, niin ostaa se itselleen. Niin en tiedä, onko tämä SRAL älykkäästi tehnyt tämmöisen numerovarauksen sinne, mutta sehän maksaa taas sitten liikaa rahaa, ettei ei mulla semmoisia varaa kyllä, Ari. Pakko nyt myöntää tässä, kun ollaan tässä tota, niin 20 ihan vaan kahdestaan jutuissa. Mut selvä, oli mukava. Tämä on tosiaan tällä kutsulla niin ihan ensimmäinen yhteys tässä 20 metrillä ja toivon sinne vaan tunnemallisesti keskikesän jatkoa ja tuota niin, menestystä sitten vaan harrasteessa eteenpäin. OG 50 Ari, tässä on OH2 Lauri Zeta Celsius. Joo, kiitoksia Niko ja ihan sitä samaa sinnekin myöskin ja tosiaan tässä nyt on kovin paljon näitä uusia bandeja pyrkittäneet vielä tämmöisellä uudella spesiaalikoululla. Tässä nyt vähän yritellään, mutta 73 ja hyvää TX-keliä sinne ja toivottavasti saatte tässä vielä loppuviikon aikana kovasti kusoja aikaa ja muutakin kivaa aikaa. Joo. Näin tässä onkin kun letkeesti ja yritin niin kuin tämmöisenä eurooppa-omistajana niin kirjata näitä yhteyksiä. Tässä
negatiivisesti kävelit tässä niin kirjanpitoasiassa, että laitoin, mulla oli tuo bändi vaihtamatta tuossa, että tämä yhteys meni tuolle 80 ja lisäksi sitten vielä tämä taisi kaatua tämä logiohjelma tuossa, että laitanpa se tuonne sitten järjestelmään uudestaan. Että sinne tämmöinen haamukuso saattaa hetken olla tuossa 80, mutta se kyllä poistuu sitten, kun saa vaan tuolla työstettyä, järjestelmää työstettyä. Nyt tämä lataa uudestaan tämä ohjelma tässä ja katsotaan, mitä, mihinkä suuntaan mennään tässä. Nyt tässä on kaikki maailman updateja ja muuta. Nyt on bändi vaihtuu tuohon 20 metriin noin reaaliajassa. Ja nyt sitten laitetaan sinne kutsu OG50 ARI, niin nyt se menee niin kuin pitääkin. Aivan näin molempiin suuntiin ja joudun jälkikäteen poistamaan tuommoisen haamukuson sitten 80, että mehän ei ole tuossa 80 olleet niin kuin tällä hetkellä yhteydessä, vaan se on ollut tämmöinen 20 kuso, niin NYT. Nyt enteriin painettu ja meidän järjestelmään, homma hoidossa. No niin, tämä selvä joo. Mäkin laitan niitä aikanaan sitten. Ei ole tämän erikoiskohdalla nyt ihan tämmöistä reaaliaikaista noita kusojen logituksia tuonne sähköisiin järjestelmiin, että laitan niitä sitten vähän pikkuhiljaa sieltä jälkikäteen, mutta aikanaan se sieltä tulee ja jos tämmöisen haamukosen huomaa, niin jätän sen sitten ihan sinne ihan itsekseen olemaan ja jätän huomioon, että ei muuta kuin 73 ja hyvää kesän jatkoa. OK50 ARI. Katsotaan tässä vielä, niin tämä oli kuusua 40,334, että olet 40,334 yhteyteni harrasteeni aikana. Sisältäen kaikki eri kutsuyhdistelmät. Mukava jatkoa sinne, hei vaan! Joo, no sulla on sitten pikkasen enemmän kuin mulla. Mulla on vasta jotain 12 000 tässä vähän vajaa 5 vuoden aikana, mitä on harrasteessa ollut mukana, mutta jees, ei muuta kuin illan jatkoa. Se on aika mukavasti, onnittelut siitä ja jatketaan harrasteita, hei vaan. Jees, jees, moi moi. Mahtaako tässä olla muita suomenkielisiä radioamatööriä kuulolla tässä HH2 Lauritse Tasessius? This is Ocean Henry 2, Lima, Zulu, Charlie. Pieni hetki maailma, odottakaa, tässä saadaan ihan juuri saadaan puhesyntetisaattori toimimaan. Just one moment, world, hold your horses.
QCQ walkthrough hotel to Radio Alpha. CQCQ. CQCQ Oscar Hotel to Radio Alpha. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Radio Alpha. CQCQ Oscar Hotel 1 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 Radio Alpha. Piada. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Piada. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Piada. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. You heard a problem there. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha Bastard. Go on, pirate. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha Bastard. Is your name Adolf? CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha over, over you bastard. Hello, pirate. Kuulostaa sinne, Niko ja Heikki. Kuulu. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha Stroke Pirate Oscar Hotel 2 Echo Charlie Golf Over. CQCQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha Stroke Pirate Oscar Hotel 2 Echo Charlie Golf.
Oscar Hotel 2 Echo Charlie Golf. This is Oscar Hotel 1 Radio Alpha. No niin, terve taas Heikki. Terve, terve miehe. Mikä tää juttu tässä on taustalla? Tässä vaan kokeillaan tällaisia erilaisia keinoja, kun ei tuota saunaa päästy lämmittämään. Ajateltiin jäädä tänne tuota, niin kokeilemaan tällaisia tuota, niin jos saisi jonkunlaisia kunhoja aikaiseksi vaikka. Joo, joo. Tää on joku tämmönen tietokoneääni generaattori. CQ, CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Kyllähän tässä niinku kaikki ei riitty tähän, että keksiä niinku ajanvietteeksi niinku tavallaan. No niin, olet tämä ihan hyvä. Mä kuvitsin hetken aikaa jo, että joku on tullut. CQ, CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Pusoitu. Joo, tälleen, tätä vorkkivista sitten voidaan vähän poikia lisää, tässä vedetään niin kuin kesän viimeisiä vorkkimisia tässä, että tuota niin, tässä kohta loppuu molemmilta asemilta noi signaalit, että tuota niin, täytyy nyt ottaa niin kuin nämä viimeisetkin vielä irti. No niin, kaikenlaista hauskaa. Kyllä sitä me tuossa päätettiin, että parin kymmenen vuoden päästä sitten tavataan taas bandilla ton Nikonkin kanssa, että tästä tulee vähän pidempi kuorteen varmaan välillä sitten, mutta tuota niin, no ehkä mä jään vikkuseksi aikaa vielä ääneen tuossa, että mulla ei nyt ainakaan salama nyt taisi lyödä tuossa loppuviikosta, niin tuohon antenniin niin kovasti, mutta hän oli onneksi irrottanut antennin johdot, niin ei mennyt yhtään linukkaakaan rikki. Että tuota, kaikki kamppeet säilyy ehjä. Jees, jees, no niin, tämä hyvä. No niin, jatkaa sitten siellä erilaisilla menetelmillä. Se kun kutsumista katsotaan, mitä tapahtuu. Kyllä, kyllä, QSL. Tässä oli jo yksi ero. Radio Alpha. Oscar Hotel 1, Radio Alpha. Sekund, Oscar Hotel 1, Radio Alpha. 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 Sekund, Oscar Hotel 1, Radio Alpha. Oscar Hotel 1, Radio Alpha. Tässä täytyy yrittää paljon löytyy tässä näitä erilaisia vaihtoehtoja. Chico Chico, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. アイバーアイバーアンティティアだね。CQ、CQ、オスカーホテル1。ラジオアルファ。 オスカーホテル1。ラジオアルファ。 CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Shall we shoot an 8 Alpha Bravo? CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha.
Tähän kuulostaa ECG-tä. CQC, Oscar Hotel 1 Radio Alfa. Oscar Hotel 1 Radio Alfa. أسكر هوتيل واحد خاتي والفا أسكر هوتيل واحد خاتي والبعا أرى voimme vaihtaa tuon puolinkin tässä. Laittaa normaalisti niin. Effekti niin. CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Секу, Аскар хотел один радио Алфа. Аскар хотел один радио Алфа. Oscar Hotel 1 Radio Alpha, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQ Oscar Hotel 1 Radio Alpha.
Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQ, CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQ, CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 2 Echo Charlie Golf. CQ, CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. CQ, CQ, Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. Oscar Hotel 1 Radio Alpha. You are 59. 59, this is Oscar Hotel 2 Echo Charlie Golf. Let me get a quick hit of tekstiä, mitä pitää laittaa nyt niin toiseen. Tää on toiseen saattaa ruutuun, jos siellä on niinku, aletaan workkimaan. Sen takia rillit päässä nukkujaa ei lasketa nukkujaksi.
No niin, miten teillä on tämmönen kummallinen taajuus? No en mä tiedä minkä takia. Me yritettiin jotain diasia tässä workia ja kyllä me workittiinkin sitten niitä. Tuossa tommonen koolaussysteemi yritettiin keksiä tuossa. Tää meni niin vittumaiseksi tää workkiminen, että tuota niin. Kyllä nyt jonkun siileläisen ja mikä kuupalainen oli, minkä sai workittua. Kuupalainen, niin sai workittua, mutta tuota, niin, sitten me ajateltiin, että me otetaan DXiä tässä ja sitten tuota, niin, sit rupesi niin kuin loppumaan vasta-asemat. Niin, mutta kuitenkin jäätiin vähän tälle taajuudelle, niin Niko keksi, että keksitään tähän nyt tämmöinen uusi koolaussysteemi, minkä voi ottaa käyttöön tuossa. Joko se on valmis? Oscar Onalola 2 Echo Canada Germany, this is OH1RA. Thanks for calling, your report is 59QSL. Et tollasii ollaan tässä kehitelty tekemisen puutteessa. Mitäs kuuluu, Jarkko? No niin, hyvinhän se kuuluu joo. Jokohan se Ari sitten meni. Arillehän toi oli jatkoa siihen edelliseen. Oliko se EG joku semmonen? Joo, ei kuulu enää. Se taisi mennä tupakalle tai jotakin. No niin, mutta mä paan tän logiin tästä 59 raportilla tämmösen. Meillä ei olekaan ollut kuin kympillä kuso tällä koolilla, niin pannaan tää tänne ylös. Joo, Rogeri, joo, me ei täällä logia pidä ollenkaan. Tää on vaan tällaista lomaa kusoiluja. Sitten tuota niin. Yritystä saada kohta ehkä mahdollisesti vielä DX-iäkin sitten yömyötä tässä vielä, että huomenna on kova reissu edessä sitten, että katsotaan tuossa puolellaan vähän alkomittari aamulla, että kumpi meistä ajokunnassa paremmin. Sen mukaan sitten lähdetään tuosta starttailemaan, että meillä on hirveä siivo vielä tuolla lonkeron lavat meni tuota, kun laivalta tultiin, niin nehän kaatu tuohon, siellä on varmaan semmoinen 40 lonkerotölkkiä on tuossa rappusten edessä, kun ne kaatu siihenkin ja sitten satoi vielä vettä vähän päälle, niin ne laatikot, missä ne oli, niin nehän oli niinku niistä kun nosti, niin ne lähti niinku tuota renkaat kouraavaa, että tuota, niin ne tölkit vaan levisi sinne maahan sitten, että meillä on vähän siivoamista tässä edessä. Niin, teillä on jotain väärää lonkeroa siellä selvästi näyttää olevan tuommoista jotakin karseata versiota. Miten te tuommoiseen olette nyt sitten erehtynyt? Niin, mä ostanut niitä kuin yhden lava ja se on vielä siellä auton takakontissa, mutta ne mitkä oli, Niko osti niitä vähän enemmänkin sitten, niin nehän sitten levisi tuonne. Kyllä mä niitä pari tölkkiä itsekin juonut ja kyllä se tuntuu siltä, että ei se ole niin kuin meikäläisen semmoista sokerijuomaa. Ollaan Otto Heikki 2 Emeli Celsius Gideon. Oscar Onalola 2 Echo Canada Germany, this is OH1RA. Thanks for calling, your report is 59QSL. Joo, eiköhän tossa ollut. Pikkusen leike.
oli leikkisyyttä havaittavissa sielläkin, mutta tota, niin, yllättävän, mä olin aika vaikuttunut tästä, tuota, niin, tämän, ihan Googlella löytyi tämmöinen text-to-speech demo, tämmöinen kuin oddcast.com, niin tota, tämä hallitsee monta kieltä ja kaikki maailman efektejä, eli free of charge, että tämä, tuota, niin, kyllä nämä robotit kehittyy. Joo, kyllä, kyllä. Katsotaan tämä, joku acapella.group.com. Ei, acapella, Celsius, eli Arne, Celsius, Arne, Paavo, Eemeli, Lauri, Arne, Liiva, Kiidön, Risto, Otto, Urho, Paavo.com. Pitkä nimi. Se on vielä parempi. Sieltä löytyy Suomikin. Sitäkin oli Suomi ihan niin kuin erittäin laadukkaasti kyllä. Ei siinä, ei mulla ole varmaan niin tärkeämpää käyttöä tälle ole, että mutta voin tästä antaa demonstraation, niin 5973 ja annan tässä nyt OH2 Emeli, OH2 ECG, niin, tota, niin tässä on kuitenkin käytetty ihan tämmöistä natiivisuomalaista. Tämä on niin viimeinen kerta, kun käytän nyt sitten tätä puhesyntetysaattoria, otan kaikki efektit pois tässä, Markon ääni. Otan Mikon ääni vielä. Ja nyt sitten tuota niin, tässä on viimeinen syntetisaattorin lähetys täältä päästä. Sitten mennään vaan mikkilinjalla. 1, 2, 3. 5, 9, 7, 3 OH2 ECD. Joo, se oli kyllä aika hyvä. Nyt laitan kiinni, koska tämä menee vähän tämmöiseen niin kuin turhan oudolle linjalle tämmöisten tota, niin, syntetisaattorien käyttäminen, että tuttu mikrofoni ja palataan tähän normaaliin yhteydenpitoon ja tuota, niin, en kyllä tuota, äskeistä osoitetta kopittanut, mutta ehkä se välttämättä ei sillä oikeastaan mitään merkitystäkään. Hai. Joo, näitä on paljon tuolla netissä tarjolla kyllä, että tämä mitä mä äsken mainitsin, niin se on tämmöinen suomalainen kohtuu hyvä. Pitää kysyä, jos sitten kuulen, jos saa radioaalua, niin pitää kysyä nettisaitteja, jos joskus tulee sitten tarve tämmöiselle hyvälle suomalaiselle puheen syntetisaattorille, mutta semmoista hommaa sitten joo, te olette siellä hereillä tuota, niin myöhäisaamusta, kello on tullessa 2, että tässä oltiin kovaa vauhtia saunaa vähän lämmittelemässä, mutta kyllä se nyt jäi se sauna lämmittämättä, että sauna on kylmänä ja operaattorit kuumaa. Joo, no niin. Lomallahan tässä ollaan, että ei ole vielä kauhean kova kiire nukkumaan. Jarkokin taisi juuri äsken käydä saunassa, että taitaa olla siellä jo vilvoittelemassa. Over. Rogeri jo täälläkin lomalla. Ja mä kattelin tuossa, otetaan boksin pois tässä. Tää on nyt ei tämmöistä riivettäkään tässä, niin tää on tätä tota export Alecoq, mutta mä uskallisin ottaa riskiin, koska tää ei ole käymisteitse valmistettua, vaan tää on ihan tämmöistä Gini-pohjasta tää Alecoq, mutta erona siinä, että tää ei 25 euroa, vaan tää on 13 euroa lava. Sä menit halpaa, siis täällä se maksaa 60 lavaa. Mä kävin Alcoqissa, niin jumalauta hinta oli pudonnut, oli 29,70, 12 päkkiä enää, että on melkein ilmasta. Toistutko vielä nämä arvot? 29,70 oli 12 päkkiä Alcoqissa. 12 päkkiä. Se on niin kuin 60 versus 13 euroa, mutta sä oot oikein tämmönen niin kuin tuhlaaja kaverit, jossa oikein alat niin kuin maksamaan niin kuin 20 oluen hintaa lonkerosta. Niin 60 maksaa lavaa. Ennen se oli paljon ylikin, mutta se on halventunut nyt, että on se ihan törkykallista. Mutta nuo tuttavat on tuonut sitä aika hyvin sieltä, että siinä mielessä. Mutta kyllä sitä on tullut ostettua tänä vuonna aikamoisia määriä, että hirvittää itseäkin, kun katsoo sitä hintaa, kun sitä joka päivä imuroi tuossa, niin sitä menee aika käsittämättömiä määriä. Joo, mä kävin tuossa palauttamassa tyhjät tämmöiset niin panteliset tölkit tuonne tota, niin Söderkullaan, niin kyllä niitä muuta huovikassi oli, että 370 tölkkiä ihan itse juotuja, niin sinne palautui, niin se oli ihan tämmöinen puolen tunnin tiukka rutistus palautushommasta. Kyllä, joku, mitähän mä nyt valehtelisin.
monta kymmentä laatikkoa imuroitu tässä puolen vuoden sisään. Joo, maha salaisuus, maha salaisuus. Kyllä se kasvaa silläkin. Tässä, se on niin kuin 370, sen kun jakaa kuudella, siinä tulee 61 per kuukausi, sen kun jakaa sitten neljällä, niin ei se loppupeleissä ole kuin 15, vaan per sitten viikonloppu. Nyt oli liian suurta matematiikkaa, mutta jos mä niin kuin joka päivä imuroisin 5 vaikka, niin mitä siitä tulee? Kyllä mä pystyn laskemaan, eli mulla on nimittäin laskin tässä auki, ja mä muuten tämmöisiä pystyn laskemaan tietokoneen laskin. Niin 5 × 7, siinä on viikko, en kertaa 4. 5 × 5 on 20. Se on kuukaudessa 140 kertaa 6, niin se on 840 puolessa vuodessa. Sitten se jaetaan 2×4, niin monta laatikkoa siitä tulee, paitsi että ne jos myydään nykyään vaan 12 laatikossa, alkoi se ei saa 2×4 enää. 35 lavaa. No niin, sen verran on varmaan mennyt. Ei ihan pelkästään itse juoden. Mut onko mennyt hyvään tarkoitukseen? No, tähän harrasteen ylläpitämiseen. Onko tämä harraste niin kuin radiotouhut vai lonkerojuonti? Sekä että. Okei, tämä on niin kuin, no sehän voi jakaa kahdella sitten, jos kerran niin kuin puolittuu. Sehän puolittuu, jos niin kuin puolet menee radiohommaan ja puolet ihan lonkerojuomiseen, niin se on puolet tosta, että eihän se ole mitään. Juu, ei mitään, mutta maistoitko sä edes niitä oikeita originaaleja siellä vai meekö sä ihan tuolla vaan halpislinjalla? Mä annan tuolle Heikelle mikrofoni tuossa hetkeksi, niin katson Ohradio chattia, että onko sinne tullut uusia viestejä. Otan mikrofoni ja pidä PTT kiinni, ettei tule tämmöisiä välitarvoja. Rogeri, joo, tässä on HXR. No niin, hei parrallaan taas. Joo, terve Jarkko. Säkin jaksat vaan olla sitten, onko sä oot varmaan lomille päässyt, kun jaksat tähän aikaan vuorokaudesta olla vielä hereillä. No tähän aikaan yleensä mennään nukkuun, mutta nyt ollaan lomalla tosiaan, että me 6 mä yleensä lähden aamulla, että 2 mä viimeistään menen nukkuun. Kaikenlaista harmia, joo, selvä juttu, joo. Niin mä nyt on päässyt kesäneuvoksessa, mutta ei sitäkään tiedä, taitaa olla seuraavat duunipaikat jo niin kuin edessä sitten lomien jälkeen, mutta täytyy nyt yrittää pyristellä nämä lomat tässä, että tällä nyt sitkistellään sitten vähän aikaa Nikon kanssa. Ja mut tuntuu pikkuhiljaa siltä, että toi niin kuin alkaa silmä luppaamaan, että varmaan pitää lähteä kohta nukkumaan. Näin nyt jo. Joo. Meinaatteko te mennä käymään kesäleirille? Ilman muuta joo, kyllä. Varmaan molemmat ollaan siellä sitten, että niin se on ainakin, mullahan se on semmoinen ihan niin kuin tosta vaan heittojuttu mennä sinne, mutta Nikon kanssa ei vielä olla päästy siihen, että mikä on hänen tapauksensa, mutta ilmeisesti hän sinne jollain tavalla kyllä pääsee, jos ei muualta, niin annetaan hänelle sitten tämmöinen yöpymismahdollisuus siitä meidän kuuteenosta, mikä on lähellä sitä leirialuetta overta. No niin, missä päin se tänä vuonna on, kun ei ole edes tullut sitä katsottua? Joo, kato, se on siellä Hankasalmella, se on siinä, se on semmoinen 30 minsaa ehkä menee autolla sinne. Mun kesäkuuteenosta, niin se on niin kuin Jyväskylän vieressä. Niin, että se ei ole sen kauempana, että joku 300 kilsää täältä. Mä veikkaisin semmoinen 270 olisi niin kuin aika tarkka luku täältä, kun lähtee sinne ajaa. No niin, ehkä sen sitten kestää jo. Te olette nyt sitten huomenna lähdössä sinne johonkin Jyväskylän suuntiin vissiin. Ei, meillä on ihan muita hommia, sinne me mennään, mutta meillä on muissa tarkoituksissa mennään, että ei mennä vielä niin kuin leirihommiin sinne lainkaan, että on vähän muita juttuja siellä niin kuin tarkoitus hoitaa. Koska se nyt oli sitten se leiri? Eikö se ole vasta 2 viikon päästä?
Joo, en mä seurannut yhtään. Ei meinaa tulla täällä lonkero purkista ulos, siinä on selkeästi liian vähän alkoholia. Sitä pitää kallistaa sitä purkkia oikeaan suuntaan, että se sieltä tulee sitten ulos. Joo, se on tuolta pakastimet haettu, niin se on päässyt vähän liian kylmäksi, on semmoista puuroa. Kaikenlaista harmia sullakin, Jarkko, on sitten tässä Oho Ykkönen Ristoan. Tää on tätä, kun pitää saada aina tarpeeksi kylmän, että maistuu hyvältä. Joo, mulla on vähän joskus ollut sen asian kanssa ongelmia. Kato, kun sitä liikaa viilettää, niin sitten niin se saamari ei tuu sieltä tölkistä ulos. Joo, kerran kokeilin tuommoisen kaasutehottimen lämmittää alumiinitölkkiä, että saisi nopeammin jäähtymään, kun pääsi ihan umpi jäähän, mutta se oli virhe. Siitä tulee aika paha maku tuohon lonkeroon. Siinä on niitä sivuvaikutuksia aina, että nämä hommat pitää niinku opetella vuosien mittaan ja kokeilla kaikkea. Ja kyllä sen sitten jossain vaiheessa huomaa sen, että ei ohrapiirtelyä kannata mennä grillissä lämmittämään. Että kyllä se niinku mieluummin jääkaapista otetaan. Joo, jääkaapista saa ne pussu jotakin astetta ja sitten loput viilennetään tuolla. Mulla olisi jäänyt semmoista laimennettua pontikkaa tuolla, mitä mä kaadan tuohon lonkeron sekaan, niin se on hyvää kamaa. Se on semmoista ihan jääpuuroa siellä 20 asteessa, että sitä kipataan tuohon lonkeron sekaan, niin siitä tulee oikein hyvää tavara. Se on vähän semmoinen tarkka homma sitten ton, ainakin ohrapirtelöjen kanssa, niin kerran tein sellaisen erehdyksen, kun mä kotia tulin niin ei ollut jääkaapissa yhtään olutta ja niitä oli sitten tuolla muuten hommattuna, mutta ne oli niin kuin huoneen lämpösi, niin mä nappasin, niin meillä ei ole kato jääkaapissa muuta kuin pakastelokero siellä ylä. Semmoisen sinne lappasin niitä muutaman sitten sinne ja no totta kaihan mä tietenkin unohdin ne sinne ja nehän paukahti sieltä, osa niistä silleen auki, kun ne jääty ne oluet, niin ne paukahti ja sieltä tuli kuule, että se rupesi valua sinne koko jääkaappiin sitten se koko niiden oluiden sisältö sieltä, niin ne tölkit oli ihan niin kuin räjähtäneitä periaatteessa, niin siinä mulla oli tosi pitkä selitteleminen yölälle, että nyt on käynyt tällainen vahinko. Kun se avasi jääkaapin oveen, että ruvetaanpas tekemään iltapalaa, niin huomasi, että siellä oli valunut sitä saamarin kakkaa, niin sitä olutta, kato sitä vaahtoa, sitä oli tippunut sitten koko sieltä ylimmässä kerroksessa se pakastiosuus, niin sieltä se oli valunut sitten luukun läpi niin kuin koko jääkaapin, kaikki niin kuin täysin, niin se oli niin kuin pestävä se koko jääkaapi uudestaan, että mä sain siitä melkoiset valitukset kuule sellaisesta hommasta, että pitää noiden hommien kanssa pitää olla vähän tarkkona, varsinkin jos on parisuhteessa, Ykkönen RA. No niin, täällä ollaan Oho 2FNR vielä, ei ole yksikään lonkero, vaikka ne on tuolla pakastimessa ollut ja jäätynyt ja välillä on ollut useita päiviä ja sieltä heittänyt sitten jääkaappiin ne sulamaan, niin ei ole yksikään hajonnut, että en tiedä mitä eroa siinä on, mutta onko Nikola siellä mitään lämpömittaria putkissa, näkeekö lämpötiloja? Meillä on promillemittari tässä kyllä, mutta sehän ei kyllä toimi, mutta otetaan tämmöinen tuntuma. No kyllä ne, siis on ne, kyllä tämä kuvalta ja tämmöistä lämmintä ilmaa, että kyllä tässä mitään muuta lämmitystä täällä ei ole, niin 21 astetta on hämsäkin ihan ilman mitään lämmittimiä, että tämä on tämmöinen koeajo, mutta kyllä näillä anodijännitteillä, niin tässä kestää vaikka ryttyä vorkkia, että näin se menee. Kyllä mä sanoin, että mä en tiedä, ei nämä hullumpia, nämä alekokin siinä lonkerot on kyllä, että jos vaikka nämä puolet halvempia kuin mitä, sulla on siellä tapana ottaa, mutta että ei näissä mitään vikaa. Ootko ihan varma tästä mausta, että onko se niin dramaattisen erilainen?
Kyllä se on. Sä et siis ostanut yhtään semmoista oikeeta lonkeroa. Sitten kaikissa lukee Ale Kok. Myönnetään. No niin, se olisi ollut 21 € se laatikko, kun tekee sen soppari, ettei tuo niitä selkkejä takas, niin silloin sen saa 21 €. Mutta herra jumala, jos niinku 13 € saa Ale Kok lonkeroa, niin kyllähän se nyt kannattaa tuoda. Jos se maistuu kurjalle, niin ei sitä kannata kyllä roudaa, mutta paljon siinä on prosentteja. Onko se 5-5? Katsotaan, tarkastellaan tätä hommaa. Aika pientä tekstiä kyllä on, mutta se tästä löytyy se, kun se huurus on, kun tää on niin kylmää ja hyvää tää lonkero täällä, niin Heikki on kyllä heittänyt pienet väestöt tuossa. Tässä on erityisen pakko pitää pieni QRX, nimittäin tässä on sen verran vastimielinen tuoksu täällä Hämsäkissä, niin pitää pidätellä vähän oksennusta. On 2 LS, tai se pieni QRX. Pistä se tuuletin päälle, niin alkaa tätä ilma kiertää torpassa. Oi saatana, niin paljon siinä nykyään on uudella muuntajalla sitten se anodin jännite siinä putkille. Mä otan ehkä tämmösen paremman prosenttituotannin tarkastelutekniikan, että en ihan tässä kun kallista vaakatasoa, että näen paremmin tekstin, niin käytän tämmöstä tyhjää lonkerotölkkiä, niin huomattavasti vähemmän syntyy tämmösiä kosteusvaurioita täällä elektroniikkaa. 5,5% on myös tämä, että sen suhteen kyllä. Mun mielestä sun kannattaa vaan maistaa ja nauttia tästä Ale Kokista. En mä tykkää, mä oon antanut pois kaikki mitä mulle on tänne roudattu, että siinä on joku paha maku. Mutta sehän on makuasia. Mikäs se jännite oli tänään? Ei tässä ole mitään jännitteitä, tässä otetaan ihan rennosti. Niin. Joo, kyllä. Tarkoitin varmaan anodijännitettä vai? Niin, vai oliko se niin, ettei sulla ollut mittari, vai kumpi mittari sulta puuttu? Ei, nää heittää häränpyllyyn nää mittarit. Oikeastaan suoraan sanottuna tässä linukossa, niin tässä niin ei ole yhtäkään mittaria, josta näkee mitään arvoja, että ainoa tämä tehomittari, että siitä mä haen vaan maksimit. No niin, ja mitä se antaa sitten sillä uudella muuntajalla? Kilowattipeppiä, ei sen enempää. No on se sitten aika rajusti pudonnut. Joo, kyllä tää on. Voimme tässä demonstroidakin, jos sulla on se webstriimi siellä päällä, niin pieni hetki, niin annan tässä irti se tuosta, niin nyt on sipasto pois, niin oletan, että katsot siellä nettistriimiä, niin vaihdetaanpa tuossa sitten kameraa, niin tässäpä se näkyy tää, mulla on tämmönen Polestarin AT2K, niin tossa on tehomittari, se on nyt asetettu kilowatille, niin kyllä se sinne kilowatissa pyörii. About. Eli sulla on sinne virtasyöttö ja sitten 2 vasemmanpuoleista nappia on pohjassa. Onko sulla siellä toi striimi päällä? Näetkö tätä videota? Näen vaan kauhealla viiveellä sen. Te molemmat katselette siellä jotakin, mutta en mä näe mitä te katsotte. Onko se nyt se oikea striimi päällä? Että tässä pitäisi olla semmoinen 15 sekunnin viive. Onko sulla oikea striimi siellä? Tässä lukee live. Okei, joo. No jos mä vaikka niinku kuvaan nyt tätä vaikka monitoria, niin kuvaan tätä remote ruutua, niin tässä sanoppa sitten, tai jos pystyt sanomaan, että sitten kun näet monitorin, niin tiedetään, että on niinku oikea striimi. No niin, mä näen vaan, että sä kuvaat, mutta siis mun täytyy siis vaihtaa tuohon mobiilipuolelle, kun... Joo. Ota, nyt voi kiroilla, ota helvetissä tuo bambuser käyttöä, koska siinä on niinku tosi lyhyt viive ja se on niinku paljon laadukkaampi, niin
Bambuser. Elikkä QRZ.com sivulta löytyy ne pari linkkiä kyllä. Joo, mä likkaan Bambuser tän mobiilen nyt auki täältä pikku hetki. Joo, niin siellä sitten niin mun mielestä se viive on ihan niinku olematon ja tää kuvanlaatu on ihan niinku ok. Näkyy tää hieno sivu. Okei, joo, eli siellä varmaan näet sen remote ruudun siellä. Zoomaa sinne 14.26.020, jos on pientä heittoa. Niin tota, niin siirren tässä nyt tuohon tehomittariin. Eli tätä mä äsken tässä yritin näyttää, että... Eli kilowatti tulee hikisesti tästä linukasta ja se on tässä vasemmalla puolella. Ja tää on niinku suhteessa niin ihan saatana iso mötikkä ottaa huomioon, miten vähän tästä lähtee tehoa, mutta nämä mittarit näyttää ihan tämmöstä häränpyllyä. Tässä on varmaan joku tämmöinen diodi palannut, koska näissä ei ole mitään tämmöistä logiikkaa. Nämä niinku, näiden ei pitäisi olla niinku samalla tavalla synkassa. Että tässä oli palannut joku diodi välissä ja sitten tämä RF-puolueen mittari ei näytä mitään. Että mä oon niinku täysin sokea niinku näistä kaikin maailman volttiarvoista. No niin, siinä siis on mittareita, mutta ei vaan kulaa ihan kunnolla. Joo, Rokeri, tuossa on vanha siitkitys, mitä mä duunasin tuossa aikaisemmin, niin siinä on hirmu matala se jännite, se on jotain vähän yli 2000 volttia, olisiko ollut 2,5 kilovolttia ole kummiskaan, mutta joo, siitäkin sai sen 1.3-1.4 ulos tätä heppiä, että se oli aika yllättävää sillä jännitteellä. Mitkä putket siellä oli sitten? Siellä on ne samat putket kuin sulla. Joo, mutta se on tosiaan aikaisemmin, niin tää oli semmonen, kyllä tää 1,5 kilowatin masina oli, mutta no se, kun voltit tippuu, niin se nyt on henkinen homma vaan, mutta... Onko sulla tietoa, mitä ne voltit nykyään on tossa? Siinä nykyisessä kyllä mä, siis suurin piirtein mä mittasin konkasta sen yhden, niin siis jos tää ennen oli joku... Nämä summat ei kyllä pysy päässä, mutta saattoi olla joku, siis joku 3600 saattoi olla aikaisemmin, ja nyt se on joku 3000. Jotain tämmöistä saattaa olla. Joo, no kyllä sillä pitäisi lähteä. Mulla on tuossa ja mulla on tää yksi itkitti, missä on yksi putki, niin joo tässä. Eihän se nyt lähekään, mutta mä muistan. Olisiko tässä joku 3000 volttia ja siitä lähtee se kilowatti ulos, kun vähän pinnistelee, niin yhdellä putkella. Joo, sehän voi olla, että tämä toinen putkikin on niin kuin sanonut goodbye, mutta jotain pientä täältä lähtee ja olen niin kuin katsonut tuossa PPSDR:ltä niin semmoinen 10-15 desibeliä, niin tulee lisää 100 wattia versus linukkaa, että mä oon niin kuin nöyrästi vaan sopeutunut tilanteeseen. Joo, ehkä siitä ennen lähti vähän enemmän. Ehkä siinä palstäärissäkin on pientä heittoa tai jotakin, että kyllä sieltä varmaan sitä tehoa lähtee. Tässä on mulla yksi putki, tämmönen kerääminen käytössä. Tästä lähtee kanssa se 1,5 ja 3. Mitäs tää nyt on jännite sitten? Tässä se on YKK, se nyt reilu 3 kilovolttia. Tää voi vaikka tässä kokeilla sitten, niin vaikka se on se 10 desibelin odotusarvo. Ottaas tää pois tää linukka, niin nyt on sitten 100 wattia. On kakkonen LZ-ase kautta köyhä. Ja annan tässä vihellyksen vielä. Eli nyt oli sitten tämä 100 wattin signaali ja sitten nyt sitten tämä linukka tässä päällä ja mä annan tässä vihellyksen, niin tulee pinta-aaltona, niin saat varmaan sen piikki lukemaan helposti. Nyt tulee vihellys, valmistautukaa. Täällä viheltää Whistling Finn OH2 LZ-aseen. Joo, kyllä se joka vislaukseen pysyy samana, eli se oli +5 sillä köykäisemmällä ja +18 tuolla tukevammalla lähetteellä. Eli 1, 2, 3 modulaatiokokeilu ABCD,
pitää nyt pitää lisätä artikulaation määrää, ettei alla puhe sopertamaan. Eli 13 desibeliä lisää. Joo, tämän mittarin mukaan, mutta tämähän nyt on tämmönen jasun mittari. Tämä ei kestä. Tämä on niin paska tämä kohdalla, että tämä kestää. Tämä ei kestä mitään, mitään lisästä. Joo, okei, ei, mutta siis niin tämä on täysin realistinen. Mulla on semmoinen 10 vähän reilu, että varmaan siis todellinen teho saattaa olla jossain 700 ja 1,3 kilowattia välillä, mutta että jotain ekstraa kuitenkin sitten, että joku päivä sitten, jos tämä harrastus inspiroi sitten tulevaisuudessa, niin syksyn jälkeen, niin kyllä mä hommaan tämmöisen semmoisen padan tähän pöydälle, että kyllä, sähkölaitoskin oikein pelästyy, kun sitä käyttää. Joo, no tsiikas tää. Ja tää on 50 wattia. Joo, se on semmonen 8,5 verrattuna 10 desibeliä yli, että kyllä siinä on se varmaan se sama 13 desibeliä. Jees, siinä on se 1,5. Katohan joo. Eli pientä tutkailua. Ehkä sinne pitäisi saada jotain pientä mittareita. Toimintaan ne on käteviä. Joo, kyllä se auttaa. Kyllä se auttaa. Auttaa oikein mukavasti, että tyylikästä joo. Selvä. Saat ilmeisesti ootko kiristänyt ihan ruuvit sitten kotelosta, että siellä on jo ja tämä korjattu tuote niin on jo käytössä. Joo, tää on jo kolmas. Yksi meni jo tuossa välillä rikkikin, että joutuu sitten tekemään jotain ihme pittipalleilla hommia tämmönen nykypäivän tuote, niin moi veljet, ettei enää suju mikään. Me ollaan näköjään tässä 20, että ei ollakaan tässä 145-400, en sano, että hirveästi siinä itsekään ole, mutta että Heikki sanoi, että hän alkaa niin kuin nukuttavaa. Mun mielestä eihän tuommoinen mistään kotosi. Että eikö se ole niin, että Heikki pysyy vaan hereillä ja that's it? No arituus pitää Heikkiä vähän hereillä. Käyn kanssa kusella. ECG, go! Joo, mäkin taidan lähteä nukkumaan, en mä jaksa tällaista hommaa. Tää menee niin vähän liian pitkälle nyt tässä. Tästä hommeli, niin mä voisin ottaa oikeastaan tämmöset yöunet tossa välillä. Hyvää hillan jatkoa kaikille, tässä on yksi R. Ai meinaat luovuttaa jo tässä vaiheessa nuorta iltaa. Hän samari, kun tässä on kuitenkin sitten Jarkko, niin meillä on nyt huomennakin olisi vähän niin kuin tekemistä. Niin, mikä vaatisi sitten hereillä olemista, niin se olisi ihan hyvä, että jos pienet yöunet olisi välillä vedetty tuossa välillä. Joo, mullakin on aika kauhea päivä huomenna, että vaikka lomalla onkin, niin mä joudun silti töihin, että tämä on aika kurjaa, mutta ei auta. Se on elämää ja valintoja. Joo, katsopas. Mä oon vielä tämmönen silmälasien uusi käyttäjä, että mulla on käynyt niin, että mulla on tämmöset, mä oon niinku käyttänyt tämmösiä 2-3 euron lukulaseja vaan, niinku, mitä mulla on taskut täynnä sitten aina. Ja ne voi jo nostaa päähän, jos tarvii jotain lukea, niin niitä kun pitää päässä tässä tuntitolkulla, niin tuntuu, että tulee semmoinen pääkipu, että ne on pakko vetää pois päästä. Niin mulla on vähän tällaisiakin ongelmia, että tässä varmaan mennään ihan oikeasti optikolle ja tämmöiset ihan oikeat rillit hommata, niin voisi olla viksumpaa hommaa, mutta siihen asti mä en ole vielä päässyt, kun mä ajattelin, että tässä päin mennään niin kuin pienemmällä, en mä rupea tuommoista lonkeroa enää juomaan, niin systeemeillä tässä on hoiksero.
Sitä ihmettä, Jeesus ylkee purkki. Käsittämätöntä. Joo, ei ole paljon viivettä tässä näköjään. Nyt se tulee aika lyhyellä viiveellä, että olisi pari sekuntia viivettä. Mutta joo, mulla on sama vika, että vielä mä näen yli 30 sentin, mutta kaikki mitä pitää läheltä katsoa, niin joutuu kaivaan tommoset halpisrillit esiin ja siistailee niillä sitten jotain pieniä juotosteita, mutta kaikki menee aivan sumeeksi, jos pitää rikin takaa katsoa pienestä välistä, että mihin työntää piuhoja, niin kaikki on ihan sameeta, että ei auta kukaan ei vaan noin rillit esiin. No niin, molemmat jäsket vaan optikolle tai rillejä hankkimaan. Mä oon 2CG. Kato morjesta vaan sinnekin, oho kakkonen, Eemeli Selsyys, kiiri on. Tää on tämmösiä keskieurooppalaisia, tämmösiä niinku vanhoja väsyneitä, harmaita kavereita täällä kylässä, jotka ei jaksa juoda lonkeroa, vaan miettii koko ajan vaan, että missä voisi nukkua parhaiten, että joo. Siihen se on mennyt. Mutta toisaalta pitää hyväksyä se, että jos ollaan niinku aikuinen ja aikuisessa seurassa, niin juopotellaan, että nämä Heikin unet tarkoittaa, että on ne parin tunnin torkut, että hän puhuu isoista unista, mutta todellisuudessa nukkuu 2 tuntia, että tämmöinen pieni kuoräksä tässä on, mutta mulla on tässä nyt 2 lonkeroa auki tässä hämsäkissä, niin kyllä mä ainakin sen verran ajattelin tässä itse olla, on 2 ECG, niin raporttini on 5-7, mukavaa iltaa sinne, Ari. No niin joo, mukaan iltaa sinne myöskin. Onko me tällä koululla pidetty kusouka vielä 20 metriä? Luultavasti on, mutta 5-9 raportti myöskin täältä sinne Niko. Ja joo, mutta tämä näkö on kyllä semmoinen, että kun se 45 lähestyy ja mennään siitä yli, niin kyllä silloin rupeaa toi lähinäkö yleensä vähän heikentä. Over. Joo, kyllä se näyttää, että me ollaan kaikki vähän tämmöisessä rillitiimissä, että se lähtee vähän liikkeelle siitä, että käytetään lukulasia vähän salaa ja sitten niin otetaan pois sitten, mutta sitten pikkuhiljaa niitä käyttää jatkuvasti, mutta tämä oikeastaan tämä ikänäkö, niin sehän mä oon tutkinut tätä asiaa tosi tarkkaan ja mä voisin nyt tässä 20 metriä, nyt kun tässä varmaan ei ole muuta kuin Etelä-Amerikkaan keliä ja ei siellä kukaan suomea juttele, niin voin tässä paljastaa nämä mun omat ikänäköteoriat. Eli tämä ikänäköhän, minun tutkimusteni mukaan, vähän suppeat nämä tutkimukset kyllä, mutta ne on se, siitä ikänäkö johtuu silmälihasten rappeutumisesta, joka taas liittyy ikääntymiseen. Silloin kun suomalaisista tai että se ylipäätään ihmisiä, me synnytään puusilminä, että toinen sojottaa vasemmalle ja toinen pohjoiseen, että ihan niin kuin tämä silmäpuoli on niin kuin semmoinen meidän ihmisten heikko linkki, että ei ole niin kuin lentäjän näkö niin kuin tosi harvalla saattaa olla niin sitten kun nämä rappeutuu nämä lihakset ja tätä tämmöistä ikääntymiseen kuuluvaa rappeutumista tapahtuu, niin jossakin vaiheessa sitten nämä silmälihakset eivät enää pysty korjaamaan sitä huonoa optiikkaa. Ja siinä vaiheessa sitten, niin kun sanotaan, että näkee huoneen yhdessä yössä, niin se pitää täysin paikkansa, että se vaan menee asteikolla alaspäin. Ja sitten hommataan niitä silmälaseja ja lukulaseja. Ja sehän tarkoittaa sitä, että silmälihakset rentoutuu täysin ja se romahtaa se näkö. Ja sen takia se on vaan sitten optikot tykkää siitä, että jatkuvasti vaan lisää vahvempaa linssiä. Siitä johtuu tämä efekti, että mennään niin kuin linssien paksuuksissa, mennään vaan voimakkaasti eteenpäin. Että tämä on tämä mun teoria nyt tästä ikänäöstä. On 2LZAC. Joo. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä tästä, että se kyllä menee tällä tavalla, että se heikentyy sitten kyllä ajan mittaan sitä. Eli rupeaa ottaen laseja käyttöön, mutta ne on kuitenkin valitettavasti aina pakko ottaa jossain vaiheessa käyttöön ja sitten mennään sitä polkua. Ja niinhän tämä menee tämä ihmiselle muutenkin, että niin kuin tuo työterveystieto ei tuossa aikoinaan sanoa, että 30 jälkeen se on pelkkä alamäke. Mutta Matti Nykänen sanoi, että tämmöisen hyvän alamäen jälkeen tulee hyvä hyppy. Nykäsen Matti on sitten Nykäsen Matti, että ehkä sen neuvostan, että ei ehkä
Okei. Mä en ole kyllä ikinä kuullut sun nauravan ääneen, että mistä tää johtuu? Siis mun vai? Niin, mä en ole kertaankaan kuullut sinun huvittuvan ja nauravan niin kuin asioille. Joo. No mä oon varmaan tämmönen perus jälkis suomalainen. Joo, koska mä ei, tää oli pelkkää huumoria tietysti, että totta kai tällekin on voinut nauraa, mutta mun mielestä niin tää oli ihan oma keksimä juttu, tää Matti Nykänen juttu, että jos elämä on pelkkää alamäkeä, niin siinä on tulossa kuitenkin iso hyppyri eteen, mutta sanoo Matti Nykänen, mutta itseäni nauratte niin tää homma pikkusen, vaikka oli itse tässä jutun kertojana. Jees, kyllä. Sä on kova jäpä. Sehän on peräti kotoisen mun syntymäkaupungista. Köyhät tunteelee, näin se menee. Yritin, mä ajattelin, että mun pitää nyt suhtautua tuo Heikkiin sillä tavalla, että tuo on tämmönen bonus, että välillä Heikki on hereillä täällä ja sitten voidaan radiotouhuja tehdä, mutta mä nyt yritin ottaa sillä tavalla niin kuin tämmöistä määritietoista otetta, että avasi lonkero, iski hänelle käteen, hän sitten kuitenkin siirsi sen pois kädestä, että nyt mulla on asiat oikein mukavasti, mulla on täällä kaksi lonkeroa ulottuvilla. No niin, pitää vetää äkkiä huiviin ennen kuin lämpää liikaa. Kyllähän röystää näin paljon. Pahoittelen, että hiilin. Striimin katsojien määrä, niin kyllä se on tippunut siitä varmaan 15, niin mitä se on ollut maksimissaan, niin 3, ettei tässä on varmaan minä itse ja sitten te. Joo, näillä videoilla varmaan mennään, mä luulen kanssa. Joo, musta tuntuu, että en vielä pysty elättämään itseäni näillä striimeillä. Sun täytyy hankkia toi Kim Kardashian tai joku muu tämmönen supermalli sinne mukaan hamsakki. Niin ajattelin, että mistä niitä löytyy? Jostain Hollywoodista varmaan. Tilaa postimyynnissä. Kings Kakadu tai jostakin Venäjältä, Ukrainasta, sieltähän saattaa olla löytyä, että se saattaisi kyllä auttaa asiaa, että se voi olla, että se menee radio hetkeksi pahvilaatikkoon ja tulee tämmöinen nuken näköinen bimbo tilalle sitten syksyllä. No ihan hyvä vaihtoehto, siellä löytyy kyllä kaiken näköistä kivaa. Joo, ja mä tuossa silloin kun olin tämmöinen nuorempi ja charmantimpi, tuossa seurustelin tuossa, olisi 1,5 vuotta tämmöisen venäläis-syntyisen tyttärin kanssa, että se oli tosi seksikkään kuulosta, kun se sitä venäjää jutteli siihen puhelimeen ja se harrasti taekwondoa, että kyllä pakaralihakset oli niin kuin hyvässä kunnossa, ikä hänellä silloin varmaan joku 18-19, että oli kyllä hienoa aikaa se, mutta hänessä niin kuin positiivinen asia oli se, että hän oli oikein tämmöinen vodkamyönteinen juttu ja sitten hän niin kuin ensimmäisillä treffeillä melkein kertoi, että tämä venäläinen kulttuuri on se, että ikinä ei pidä kaataa itselleen juomaa, vaan aina vaan toiselle ja siitä ei saa kieltäytyä. Hän on oikein tämmöinen niin kuin vodkamyönteinen rouva. No niin, kai sitä joskus täytyy vähän itsellekin kaataa. Ei, mutta heillä se on tämmöinen tabu, että aina jos jollain on lasi tyhjä, niin se on niin kuin velvollisuus kaataa toiselle, että se menee vähän niin kuin sille juottamisen puolelle siellä ja siinä sitten kun näin suomalaisittain elelee, niin kyllä siinä oli monena aamuna oli kyllä pää kipeä nuorella miehellä. Joo, näitä venäläisiä asiakkaita joskus myöskin vähän kestinneinä, niin voin allekirjoittaa tämän.
sitten semmoinen kummallinen tapa heillä tuntuu olevan, niin tota, että jos on niinku pöytä, jos on tyhjä tölkki, niin sitä ei saa jättää pöydällä, vaan se pitää niinku heittää maahan, että siinä syntyy niinku sotku tosi nopeasti. Joo, tämmöistä en kyllä muista. Joo, se on semmoinen, että jollain lailla, että heillä on tämmöinen luonteva homma, että jos tölkki on tyhjä, niin sen paikka ei ole tuota, niin kuin pöydän päällä, vaan se paikka on pöydän alla, ja se pitää siitä, niin kuin, että tämmöiset tyhjät tölkit niin heitetään pois pöydältä, niin kun puhutaan tämmöisistä luontoa kunnioittamattomista venäläisistä, niin heillä on tämä niin kuin sama psykologia on sitten käytössä, kun he tuolla kylvyvät sitten niitä tölkkiä lähimaastoon. Joo, kyllä. No se on varmaan vähän tämmöinen signaali siitä, että kun ei ole pöytkiä pöydässä, niin silloin pitää tuoda lisää sitten. Joo, se saattaa liittyä ehkä tommoseen asiaan, mutta näin joku mulle tämmöinen venäläinen pukkeli radiomotori kerran selitti, ja minähän tietysti painoin sen mieleen tämän asian, että tämä saattaa olla täyttä valetta, mutta että nehän ainakin silloin sanoi, ja pidän lähdettä melko luotettavana. Joo, ja Venäjä on iso maa, siellä löytyy varmaan vähän erilaisia kulttuureja myöskin, jos mennään sitten vähän eri puolille sitä maata. Joo, se on se yhden ihmisen mielipide asioista siellä, niin ei välttämättä tarvita koko maan tilaa, totta. Nikonin nukkumaan. Jäi vaan tässä kuuntelemaan, että mitä tässä kohinan lisäksi tapahtuu. Sun pitäisi varmaan laittaa jotain CQDX sinne menemään. Joo, no puhesyntetisaattorit saa jäädä, mutta mulla on tämmönen näppärä tämmönen se sovellus, se saattaa vaatia tämmöistä rivuuttausta. Ehkä tämmönen perus CQ saattaa nyt riittää, että sitten varmaan jenkkiin on kiliä ja antenni on suoraan länteen. Jaksonhan tämä on, sen takia mä oon tässä laittanut parkkiin tähän 26, koska tuo jenkkien noviisialue niin alkaa tästä 25 ylöspäin, ja siinä tulee tuo SSTV-alue, puskee päälle tuossa 2.30, mutta on semmoinen niin kuin, kuitenkin melko lähellä semmoista aktiivisuusaluetta, että on tämmöinen vähän niin kuin kusoilua varten valittu taajuus. Sä oot hyvin perillä. Mä käännän kanssa sitten antennia sinne vähän länteenpäin, niin katsotaan, jos sieltä alkaisi jotain kuulumaan. Joo, siellä 0.5 tuli jotain, mutta mä en jaksa nyt pyöritellä rittejä, että tai kysytään, oliko tässä suomalaisia, Finlandia country, please go ahead. Okei, okay. Yritetty on, ja tuota, niin katsotaan, se on napin painalluksen päässä, niin saattaa lähteä auto CQ päälle, semmoinen reipas partiolaisen ääni lähtee siellä. 4 sekunnin viiveellä. 1, tai lasketaan alaspäin. 4, 3, 2, 1. Okei, se olikin tuolla menussa, että ei vielä lähtenyt uudestaan. 4, 3, 2, 1. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Calling CQ and listening. Tähän pystyy onneksi välillä heittämään tämmöistä erilaista juontohommaa. CQ, Ocean Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Canada.
Oscar Hotel 2 Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ, CQ, CQ. Esimerkiksi jotain tämmöistä niinku leivämuistutusääntä niinku FNR-tyyliin. 2 Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2 Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ, CQ. Jotain siellä nyt oli sitten, että mennään tuossa takaisin pikkuluupilla takaisin, tai ei ole niin helppoa tässä, että nyt vasta sain sen päälle, että kuka siellä oli, kuoritset? Station ending X-ray again, please. Okay, this is Charlie Radio 7. Mike X-ray, Charlie Radio 7, Alpha Mike X-ray, do you copy? Yeah, now it's better. Charlie Radio 7, Alpha Mike X-ray, hello to Portugal. Ocean Henry 2 Lima, Zulu, Charlie, returning. Thanks for the call. Deep QS Baker, perhaps you are turning your antenna this way. 5x4, 54, heavy QS Baker. Nico is my name. November, India, Kilo Ocean. Near Helsinki, Finlandia. USL? Okay, USL, 100% USL. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie, this is Charlie, 97, Alpha, Mike, X-ray, returning. I'm not sure. Very good copy, we are in general part of Portugal, and my name is Bernardo, like Bravo, Echo, Radio, November, Alpha, Radio, Delta, Oscar, and I'm located in central part of Portugal, here in the island. You can see all my photos in my page, I'm sure I'm going to go to Oscar Hotel 2, Lima 2, Charlie, Charlie, Radio 7, Alpha, Mike, X-ray, back to you. Yeah, okay, fine, yes, S maximum S4 very QS Baker. Bernardo, I think you said your name. QSL? Okay, Bernardo, yes, I got it all right. All right, it was could you repeat my report? What is my signal report? My signal report, please. Over. Okay, you are 5859. Okay, 5859. Yes, yes, that could be. There's also a couple of other stations from Finland. On this frequency, from the Helsinki area, and I think they might be calling. So please stand by, Bernardo. Please QRX stand by. There is the Oscar Hotel stations will be calling you. Jarkko, Mr. Jake, go ahead. Okay, Technico Charlie Radio 7 Alpha Mike X-ray. This is Ocean Henry 2, Florida, November, radio. Oscar Hotel 2, Florida, November, radio. Do you copy? Okay, I copy you very well. Okay, 5-9, okay, 5-9, okay, QSL, thank you, Bernardo. Name here is Jake, Juliet Alpha Kilo Echo, Jake is the name. Thank you, the nice QSO, and we have another Oscar Hotel station in frequency, and I think he call you now. Okay, Oscar Hotel 2, good to Oscar Hotel 2, this is Charlie Radio 7, Alpha Mike X-ray. You are Alpha 5-9, okay, 5-9 here in my situation, Central Cargo Special. As you request. Roger, thank you for calling 5-9. Long for 5-9. My name is Bogart.
And you can view all my information on my page on QSJ.com. Okay, back to you. Thank you. So, thank you, 73. Okay, 73, and many thanks for the contact, okay? 73. Okay. Yes, nice surprise. Hello to you. OH6 Golf Hotel Italy. I can hear you very fine here in Finland, so nice to hear you also on the band. But let's see, I think there also might be a station number 3 for you there in Portugal. Ari, are you on the frequency? Yes, but I don't hear. Okay, Ari doesn't have reception. Maybe I think he might have local noise level a little bit higher. Okay, so if you can still copy me, you are about on the edge of my reception, so not that strong, unfortunately here. So 73 to you, Charlie Radio 7 Alpha Mexico X-ray. This is Ocean Henry 2 Lima Zulu Charlie. Obrigado, Kukuluru from Finland. Okay. Okay, Oscar Hotel 2 Lima Zulu Charlie. This is Charlie Radio 7 Alpha Mike X-ray returning. Okay. Many, many thanks for the contact to 73 for you and your friend. And I will make a contact with you in the next opportunity. And these are the motor frequency, okay? 73 and good luck for you and your family. 73 to you. Thanks for calling and have a nice week. Enjoy summer there in Portugal. OH2 Lima Zulu Charlie. Bye bye. Bye bye. 73, my friend. And about S2, S3, and I did turn off my LED lights, so it is the reception now better. Thank you. Bye-bye. And I wonder if you can copy me, OH6 Golf Hotel Italy. If I remember correctly, you are from Sweden and not so good in Finnish. OH6 GHI OH2 Lima Zulu Charlie, over. Yeah, Roger, OH2 Lima Zulu Charlie, thank you for the call. I said, Okay, Peter, yes, it's quite weak. It's not really an armchair copy. Readability 3, strength 2. Not that strong, but I'm happy to hear you, Peter. And we've had a nice bunch of QSOs on 80 meters, 40, 15, 20, and the latest QSO, it was in April this year. Peter, so 3x2, your report, realistic situation, OH6 Golf Hotel Italy, Ocean Henry 2 Lima Zulu Charlie, over. I'm sorry for the low signal, the band is changing from QSO. Running 500 watts and then the tri-band, the Yagi PHCCS at 50 meters, on 20 meters. On 80 meters, but I just need a new band. Yeah, okay, Peter. Yes, there was a nice peak there. You were peaking suddenly, very, very short a peak reading of S3, but then dropping down to my noise level. So it's a little bit difficult, but I'm sure 80 meters would be rock and roll to say. But there's also some other Ocean Henry stations on the frequency, and I'm sure you can pick up them yourself. But just to go, perhaps I would just try to pass on the microphone to Jarkko. He has a good Yagi, good location, so I'm quite certain that you can hear each other. Eli oho, kuusi kiitio, Heikki Iivari olisi tässä tarjolla, Jarkko. OH6, sorry,
OH2 Fox Nancy Radio, OH2 Lima Zulu Charlie, ole hyvä. Okei, okay, Oscar Hotel 6, call for Hotel India, Oscar Hotel 2, Florida, November Radio, do you copy? Roger, Roger. 5x7, QSL, QSL, you are 5 and 5 here, 55, name is Jake, Juliet Alpha, Kilo Echo, and QTH is near Helsinki. Okay, QSL, QSL running here 1.5 kilowatt and 4 element, 333 meters up ground. Thank you, the QSL 73, and hope see you soon. 73, bye bye. Kukkuluuruu, kuten Niko sanoi aina. Joo, se on, se on tullut tavaksi tää kukkuluuru. En tiedä, ymmärtääkö mikään muu kieli sitä, mutta kävin tuossa virkistäytymässä ja now back. No niin, heittäis vähän CQ:ta, niin mä heitän vähän purkkiin juotavaa. Oletko aloittanut panimotoiminnan vai? Eli sä heität purkkiin juotava, ymmärsinkö oikein? No tähän mun lasipurkki, joo. Lasikuppiin kippaa lisää, tyhjä. Joo, mulla on täällä juhlat, koska mulla on näköjään pari lonkeroa tässä auki, että mulle, ja vaikka se onkin alle kokkia, mutta 5,5 ja korostan vielä, että 13 euroa per lava. No niin, ei haittaa. Sittiä, kuten korostan. Nenästä kiinni ja kurkusta alas. Ei pysty. Mutta mä oon pikkuhiljaa opettelemassa vasta lonkeroa. Se voi olla, että mäkin liityn tähän viisasten kerhoon, jossa maksetaan kuitenkin 60-70% enemmän. Niin, tai sitten paljon enemmän jo. Toivotaan, että uusi laki tuo sen kauppoihin, niin saadaan sitten vähän halvemmalla. Sen takia mä, tai semmoisessa niin kuin melko tämmöisessä paksussa humalassa mä kyllä ne ostin sieltä laivalta, ettei siinä hirveästi ollut tämmöistä rationaalista ajattelua, mutta olin katsovainen kyllä, että tämä alekokki tehtäisiin ihan ei käymysteissä, vaan ihan ginistä. Joo, niitä on monta eri sorttia, niitä alekokkeja saatavilla, kaiken näköisiä erilaisia lonkeroita, niin kuin näitä Hartwallejakin, että niitä on aika paljon. Että kaiken näköistä on täällä koittanut niitä maistella, mutta koskaan ei ole tullut semmoista, mitä niin kuin voisi juoda. Että mä oon vaan pysynyt tässä yhdessä ja ainoassa. Sulla on vähän tämmöinen armoton linja, että etkö se mitenkään ikinä jousta? No riippuu vähän asioista, mutta juomisen jousta, kuten en joustanut tupakassakaan. Mä poltin vaan aina sitä Marlboro pehmeysrasiassa, tai joi seuraavalle huoltikselle ostaa, jos ei saanut Marlboro pehmeysrasiassa. Joo, kyllä joo. Selvä. Mennään niillä, mutta se on tietysti tämmöinen vanha koira, kun se on kerran oppinut, niin ei se välttämättä mitään. Se unohda vanhaa, puhuvattakaan opi mitään uutta. Mitä ECG-promillemittari näyttää louko, niinkö? Pitääkö tuolta tuoda pontikkaa sinne? Ei tarvi. Kyllä mä voisin tässä ihan... Mulla tässä nimittäin tämmönen promillemittari. Tää on kyllä ostettu verkkokauppakomista, että ei ihan samanlaista tekniikkaa kuin mitä tuolla poliisilaitoksella on, mutta otetaanpa tämmöinen ihan radioilla tapahtunut puhallus, niin katsotaan mitä tapahtuu. Tähän livestreamistäkin pystyy sitten katsomaan, mutta 4, 3, 2, 1 ja nyt pääsee puhaltavaan.
0.1. Joo, tämä näette sama aikaisemmin, että tämä mittari on kyllä vialla. Sillä on hyvä lähteä aamulla ajamaan. Joo, joo. Mä kyllä, mä en suosittele tätä mittaria kyllä kenellekään. Joo, mulla käyntäi joku tämmönen halpismittari, joka näyttää vähän miten sattuu, että joskus se hälyttää, että ei saa mennä rattiin ja sitten yhtäkkiä on kaikki ok. Joo, kyllä mulla on se tarkka niin kuin promillemäärä niin kuin kiinnostaisi kyllä niin kuin tämmöisessä tilanteessa, että joutuu ajamaan risteilyltä kotiin tai tuota, niin joskus sitten lähtee köröttelemään, että kyllä mä niin kuin odottaisin sitä lukua, mutta se on yllättävän niin kuin, se on yllättävän kallis investointi tämmöinen sitten ihan tarkkuusalkometri. Joo, kyllä. Siinäkin teitä olisi eilen satamassa poliisi ihan sen auton vieressä, kun etäkkää ja sitten niitä kaljoja ei sinänsä vain tietysti pysyä, mutta en tiedä olisiko puhunut paljon. Joo, kyllä siinä tilanteessa, kun sieltä risteilyltä ajettiin takaisinpäin, niin kyllä mulla oli vähän sellainen epävarma tunne, että uskaltaako tässä tarttua auton rattiin, mutta ei ollut tarkkuusmittaria, niin se vaan piti sitten ottaa pieni riski tuo. Jarkko sanoi, että hän tuota, niin, ottaa tämmöisen huoltotauon. Joo, kyllä. Joo, se vähän näytti kyllä siltä, että olisi ollut aiheellista vähän tarkistaa tilannetta, mutta no, on nyt se, miten tapahtuu. Joo, kyllä itsellä oli vähän sen epävarma tunne kyllä ehdottomasti siinä tilanteessa, että siinä jos olisi ollut tarkkuusmittari, olisi nähnyt sen tarkan tilanteen, että uskon, että siinä tilanteessa saattoi olla 0,6, 0,7 saattoi olla, mutta kun ei ollut mittaria, niin ei ollut muuta vaihtoehtoa sitten kuin vaan ottaa rohkeasti vaan sitten tuota niin autokäyttöön, mutta kyllä se siis niin kuin todellisuudessa ajokunta oli kyllä ihan semmoinen, jos tuota keskinkertaisen autoilija vertaa, niin ihan semmoinen niin kuin kohtuullisen hyvä kyllä, että sillä tavalla kyllä niin ihan semmoinen ok tilanne, mutta tässä saattaa olla, että puhallustilanteessa niin se oli semmoinen 50-50. Niin joo, eli tämmöinen normaali, että kaikki on tuntee ainakin olevansa keskiverto normaalia autoilija parempia kuskeja, aina sitten niin kuin voi vähän vedettää rajoja. Mutta siinä tilanteessa sitten suojatiellä, jos sitten tuota, niin siinä on jonkun vaimo, jonkun isoäiti, jonkun tytär ja näitä muita vaihtoehtoja, ja hänet sitten yli tuota ajon jälkeen, niin siinä ei kyllä minkälaiset selitykset auta, että tuota, niin vastuullisuutta liikenteeseen kannata näitä asioita. Joo, kyllä. Samoja myös itse. Mutta tuota, niin eipä se mielestäni se saattaisi olla kuitenkin, kun tämä Suomen valtio sitten alkoholia kovasti tuolla myy ja muuta, niin se saattaisi olla semmoinen ihan järkevä investointi ihan liikenneturvallisuudelle ja muulle, niin mun mielestä pakolliseksi niin alkometrit jokaiseen autoon, jos tässä nyt vaaditaan tiettyjä tuota, niin auraskulmia ja siitä saa hylkäyspäätöksen, niin mun mielestä ihan toimiva alkometri jokaiseen autoon, niin en näe mitään syytä, minkä takia nykytekniikalla ja sen hinnalla, jos semmoisen niin kuin 200 eurolla saa sitten luotettavan laitteen, tuota, niin huoltokuluineen ja muineen, niin ylläpitokulut. Ja siinähän työllistetään autopajoja ja sitten lisäksi vielä niin huolehditaan niin kuin aidosti liikenneturvallisuudesta, eikä vain niillä kameroilla. Että kyllä mä sitten mietin, että alkometrit vaan pakollisiksi jokaiseen henkilöautoon kaikissa tilanteissa. Joo, mielenkiintoinen ajatus. Näitä on tietysti näitä muitakin, että rengaspainemittarit, mitä luottavat kaikkiin pakolliseksi ja näin poispäin. Niissä on tietysti aina taustalla tämä loppari, eli se, joka valmistaa niitä, että onko se nyt sitten vaan turvallisuutta vai myyntiä.
siis itse en näe yhtäkään semmoista niin kuin järkeenkäyvää argumenttia, minkä takia tämmöinen niin kuin lain vaatima alkometri, niin, että se pitäisi kieltää, että mennään ainoastaan niitä positiivisia puolia. Ja jokaiselle rekkakuskille, jokaiselle puolalaiselle puolikuntoiselle rekkakuskille, niin Suomessa ei niin kuin autoa pitäisi saada käynnistää ilman, että puhalletaan nolla lukevat mittariin, tai alle se 0,5 sitten, mikä onkaan niin kuin se toleranssi, mutta mun mielestä siitä ei mitään muuta kuin hyötyä. Totta kai sen yli sitten menee tämmöiset ajokunnon mittarit, sitten lääkkeet ja väsymys ja mentaalitila, mutta kyllä niin kuin siitä pitäisi lähteä, että yksikään auto ei lähde käyntiin niin, että on puhallettu laillisen rajan promille, että jos on ammattikuskilla, taksikuskilla välttämättömyys, niin pitäisi olla ehdottomasti myös yksityisautoissa. Joo, ja periaatteessa kyllä, mutta kuinka paljon sitten pitää maksaa? No siis se on jos se suhteuttaa sitten tämmöisiin autohuollon kustannuksiin, ja auton arvon alenemisiin ja autoveroihin, bensiinin hintaan, niin tämmöinen 200 euroa kertakustannuksena, jos siinä sitten tulee tämmöisiä, katsastajille tulee sitten tämmöisiä mittaritestejä, että se varmasti toimii vielä, että ajaa asiansa, niin 200 euroa hautautuu, niin kuin se on ihan tämmöistä taskurahaa tuolla huoltopuolella. Joo, no, nämä on tämmöisiä asioita kanssa, että aina kun tulee joku uusi tarkastettava asia katsastuksessa, niin se on sitten taas niin kuin taas luokkaa 100 euroa tarkastus, aina kun se menee feiliin, eli ei toimi. Jos vaikka verokorttejakin katsoo, niin siellä on tämmöinen kuin, mikä se on tämä televisio, yleisradiovero, niin jos on valintakysymys tai jos se pakotetaan maksamaan tämmöinen turvallisuusvero, alkomittari, niin ei se ole sen kummempaa, kun siellä eduskunnassa vaan päätetään tehdä asia niin, niin siellä nuija paukkuu, niin ei se oikeastaan semmoinen makukysymys, vaan se on ihan lakikysymys siitä eteenpäin. Niin, ja sitten ihmetellään, että minkä takia ei niin kuin vienti vedä, minkä takia kilpailu on täysin nollassa. Niin emme sitä tiedä, että jos alkoholi, siis päinvastoin Suomestahan, tämä saattaa olla semmoinen, Suomi on tämmöinen teknologiavaltio, tietyllä tavalla meillä on ollut Nokia ja muuta, niin Suomi on niitä harvoja maita, jossa saa pikkumaisissa ajella autoa 0,5 promillessa, mutta mehän voidaan olla edelläkävijöitä niin tämmöisessä tarkkuus alkometrihommassa, niin myydään muutamalle miljoona valtiolle niin autot täyteen mittareita, niin tässähän äkkiä meillä on varaa maksaa sitten näiden somalien ja islamin tyyppien, niin hotellilomatkin tänne. Joo, niin. Kenen varastana maksetaan nämä kulut? No, nehän nimenomaan kustannetaan sitten tällä alkometriteollisuuden tuomalla verorahoilla. Joo, ja nämä tulee Kiinasta. Kyllä joo, että totta kai kiinalaiset ottaa oma osansa, mutta kun se lisensoidaan ja yhä tämmöisenä suomalaisena teknologialaatutuotteena eteenpäin, niin kyllähän totta kai siitä arvonlisävero ja muun kautta niin kertyy sitten tuottoa valtiolle, jota kautta voidaan maksaa sitten näiden islamityyppien lomat Suomessa. Kyllä. Paitsi tietysti, mitä näistä ei makseta tietenkään mistään muuta kuin suomalaisten verorahoista. Mutta me saadaan yhteiskuntaa lisää pätäkkää sitä kautta, että ei ehkä niin suoraan, mutta välillisesti.
Joo. Mikähän se on se? Tämä välillistä. No, jos on tämmöinen suomalainen yritys, joka myy alkometrejä vaikka koko Brasilialle, koko Venäjälle, niin oletaan tämmöinen tilanne, niin kyllähän tämä yritys, niin sehän tuo suuremmoisia, koska tekee suuremmoista voittoa, niin Suomen valtio, jos tämä yritys on rekisteröity Suomeen, niin Suomen valtio saa suurta verotuottoa tästä yrityksestä, ja sitä kautta Suomen valtio sitten saa mukavasti vähän tämmöistä taskurahaa. Joo, kyllä. Joo, olettaa nyt, että tämä tuotanto tehdään Suomessa, ja tämä on aika valtoissa niin kuin sille kanssa virrasta tulee Suomeen. Niin kyllä, siis jokainen yritys, joka Suomessa toimii, niin sehän tuottaa valtiolle kuitenkin niin kuin välillisesti rahaa, ja totta kai pienentämällä niin kustannuksia työtön verrattuna, sitten työllistetty henkilö suoraan säästöä jokaisen henkilön kohdalla, jota suoraan tai välillisesti työllistetään, mutta ennen kaikkea ihan suoraan sitten niin verotuloissa. Joo, nimenomaan verotuloissa. Mutta joo, on kyllä vähän surullisia nämä suomalaiset yritykset nykyään, että tuppaa enemmän tekemään niin kuin tuota tulosta vaan tuonne muihin maihin. Ja johtoporras myöskin sinne. Pannaan vähän tämä kuulijatu veli O2 sekä. Mutta etkö nähnytkin nyt kun selitin tätä rahan siirtymisen näitä perusteita, niin huomasitko nyt, että miten tämmöinen menestyksekäs yritystoiminta Suomessa, niin että miten se hyödyttää valtiota, niin nyt varmaan huomasit niitä asioita, minkä takia nyt tämmöisellä ihan nyt niin kuin diipadaapa niin keskustelun tuomana toimialana tämmöinen alkometrien myynti ja brändääminen ja muuta valtiollisella tasolla, niin tämmöisen yrityksen toiminta, niin sehän vaan tuo rahaa. Että itsekin kun tässä kuuntelin omia puheita, niin tämmöinen, aluksi ajattelin, vähän selittelen tätä hommaa, mutta mitä enemmän juttelen tässä, niin tähän kuulostaa entistä enemmän vaan järkeen käyvältä. Joo, kyllä. Vakavamieliset keskustelut. No niin, Jarkko on päässyt ääneen. Nyt on mun korkeudu parvekkeella, jatkakaa te. Joo, ei tää ole siis ainakaan tältä tasolta, niin päinvastoin mä olin niin kuin positiivisesti niin kuin iloissani siitä, että kun mä aloin selittämään tätä teoriaa, että miten näillä alkometriillä saadaan Suomen talous nousuun, niin mä onnistuin jotenkin kievurtelemaan mun mielestä ihan tämmöisen uskottavan tämmöisen tarinan, että miten tämä vaikuttaa semmoista järkifaktalta, että sitä mä en tiedä, että menee sitä läpi eduskunnassa, mutta katsotaan. Tuskinpa, joo. No mitä teillä nyt on sitten, kerros vähän nyt sinne chattiinkin, että mitä teillä on nyt suunnitelmissa sitten Heikin kanssa, te lähdette huomenna reissuun johonkin Jyväskylään vai? No joo, ilmeisesti joo, tässä koska tämä alkuperäinen laiva niin missattiin, mutta onneksi päästiin sitten tämmöiselle 22 tunnin risteilylle, että siinä tuli 6 tuntia verrattuna 22 tuntia, niin siinä tuli vähän tämmöistä dileitä niin kutsutusti, mutta huomenna sitten niin tuossa jossa varmaan siinä 12 paikkeilla yhden kahden aikaa Allah willing, niin tulee sitten köröttely tuonne Keski-Suomeen päin, Jyväskylään ja sitten tämmöistä jotain autohuoltohommaa ja sen jälkeen sitten niin mennään tuonne Heikin Ranchille ja pannaan siellä tuubit päälle ja pitkälangat järven yli vorkkimaan ja
livestriimi päälle. No niin, eli siellä on Heikillä tuubit valmiina odottamassa ja antennit siellä, että pääsee heti ääneen. Näin mä oon ymmärtänyt ja oletan, että se homma menee näin, että siellä ei semmoista sen kummempaa mitään laiturin suoristamisia ole, että päinvastoin laitetaan sauna päälle ja pulatetaan Raikkaaseen järveen välillä. Joo, teillä on pikkasen toi saunominen on jäänyt vähiksi tällä kertaa. Ne ei ole vielä näkynyt saunan lämmitystä. Joo, se on kyllä semmoinen totta tämmöinen rankka fiilus, että tässä ollaan nyt saunasta puhuttu. Puheet, niin kuin mun entinen avovaimoni, hän sanoi tuossa, että Niko, ne puheet merkitsee, että ne teot merkitsee, ei ne puheet. No niin, sieltä meidän kotikonnulta vissiin se ollut se emäntä sitten tarinoista päätellen. Joo, mä oon sieltä samasta kylästä kotosi. Aha, mikä kylä? No se pieni kylä tuo pohjoisessa. Siis olis tää gallialaisten leiri vai? Ei, kun siis sieltä Oulusta. Eukko, eikö se ollut sieltä? Joo, katohan vaan jo. Mitä mä oikein laberellon, joo. Kiiminki. No niin, siellä me aina käydään. Eikö, tai tää tarkka paikka, oliko vissiin Pudasjärvi, että en muista mitä hänen passissaan luki, mutta tosiaan tämmönen maatilalliset tytäret, ihan täysin sopiva tämmöiselle kaupunkilaiselle väsikuulle, niin kuin meikäläinen, mutta hän opetti mulle suurta maalaisjärkeä. Nyt se vaan pitää toteuttaa ihan siellä itsekseen näitä Pietari-ihmeitä odotellessa. Sekin on ihan hyvä vaihtoehto välillä, ei sitä kannata jumiutua mihinkään vaikeuksiin, että toiset on vähän hankalampia tapauksia sitten loppupeleissä, niin meistä kannata turhaa tapella. Joo, mutta kyllä tää sinkkuna olo, niin kyllä tää on aika perseestä myös tässä nyt, kun ollaan vaan tässä 20 tehdään signaali nyt Etelä-Amerikkaa pidemmälle menee, niin kyllä niin kuin, ei tää sinkkuus mitään niin kuin semmoisen niin kuin terveen ihmisen touhua ole kyllä, mutta kyllä se elämä menee näinkin. Joo, mutta mieluummin näin kuin huonossa seurassa, että kyllä se aika ahdistavaa, jos on semmoinen nalkuttava akka siinä, joka valittaa joka asiasta koko aika, eikä saa radioakaan avata. Joo, kyllä niin kuin tätä radiohulluuden tasoa, mitä tässä nyt on tässä lähikuukaudet tullut toteutettua, niin kyllä niin kuin ei semmoista naista oikeastaan löydykään ilmasta naista. Niin, joka tätä olisi varmaan katsellut. Siinä mielessä niin tässä on voinut ihan rauhassa vorkkia ja otetaan se hellasärä myöhemmin sitten käyttöön. Joo, täällä on joutunut monesti ihmettelemään, että kuinka se jaksaa katsella tätä menoa, mutta aika hulluutta se on täälläkin välillä ollut. Tämä toiminta muutenkin aika hullua. Kyllä niin kuin, mä oon kuitenkin, siis mä oon päässyt tästä naisvihasta ja tästä kyynisyydestä eroon, mutta että naiset on yllättäviä, naiset saattaa yllättää, se saattaa tulla ihan niin kuin puun takaa, että se semmoinen kommunikaatio ja semmoinen tilanne ero, oma vaimo tai tyttöystäväni sanoo sulle, että hei, mun pitäisi kertoa, että pitäisi jutella vähän asioista. Mulla olisi vähän asiaa. Niin kuin aina, mulla olisi vähän asiaa. Ja mieheni mietti, että aha, okei, selvä. Että olisiko hänellä varmaan sitten jotain tämmöistä sitten mielessä tuossa, että pitäisi grillata. Että onko se HK blöötä vai sitten ripsiä vai mitä grillaa. Että selvä. Mutta sitten hänellä saattaa olla ihan muuta tämmöistä dramaattista ja tämmöistä fataalia asiaa tulevaisuuden kannalta, että he tarvitsevat huomiota ja rakkautta ja turvallisuutta. Ja myöskin pitää olla elämässä joku tämmöinen suunta myöskin, että ei saa olla tämmöinen ajelehtiva radiohippi, niin siitä ne ei tykkää kuulemaan. Niin, yksilöitä on monia.
erilaisia. Suuntahan voi olla elämässä, mutta joo, tämä radiohulluus on kyllä semmoinen aika iso kynnys varmaan monelle, että kauhean moni ei tämmöistä katsele, mutta ei tässä mitään. Hyvin tämä on mennyt, ei voi olla tyytyväisenä, kuinka kaikki sujuu täällä, että ei ole mitään valittamista. Kyllä niin kuin, ihan kaikki menee rookeristi eteenpäin päivä kerrallaan. S-Marketista saa tosi halvalla ostaa tämmöisen niin kuin perhepakkauksen ruusuja, niin niitä aina välillä, mutta se jotenkin, mikä niin kuin vaikutti minusta vähän semmoiselta niin kuin keskinkertaiselta, on se että nämä naiset haluaa tuntea olonsa turvalliseksi, että suunnitelmat ja asenne ei riitä, vaan pitää olla semmoista konkreettista turvallisuutta elämässä, ja mutta sitten kun on yhteinen velkakirja asunnosta, niin siinähän sitä tulee. Joo, tämä nyt on tämmöinen. Joo, ei ole mitään semmoista. Tämä meni vähän tämmöiselle niin kuin, ehkä enemmän niin kuin nokkakusoa tämmöistä höpö puolelle, mutta kunhan tässä nyt vain innostui vähän kertomaan ja tuntui hyvältä. Jatketaan näitä lämpötilaraportteja vaan. No niin, pieniä tuplauksia. Joo, lämpötilaraportit menee ihan hyvin. Sulla se voksi on, se saa olettaa, että kun kohina loppuu, niin ei tuplaa, mutta sanon tuossa tosiaan sitä, että tässä innostui vähän heittämään tämmöistä höpö juttua, että palataan näihin lämpöraportteihin ja laitehommia, että turhaan tässä nyt niin kuin tänne tämmöisiä nokkakusohommia höpöttelee. O2CCT. Täytyy olla kuuntelijoille vähän ohjelmaa. Siellä on monta kuuntelijaa kumminkin täälläkin bandilla, ja sitten tuolla chatin kautta niitä kuuntelijoita on siellä jossakin, vaikka tämä näyttää. Mitä se näyttää? No niin, Ari Kou. No niin, joo, O2CCG. Täällä oli kanssa aikoina vähän semmoinen, että toi etsä, kun rupesin harrastamaan tätä radioamateritoimintaa, niin kertoi, että näki oikein painajaisia, että tulee tämmöisiä jotain ihan friikkejä, ystäviä jopa ihan käymään sitten täällä kotona. Okei, okay. Mutta kyllähän se oli ihan järki naisia, kyllähän varmasti ihan oikealla tavalla näki sen asian sitten, mutta kyllä tämä radioit ja naiset, niin ne on vähän kuin tuommoinen öljy ja vesi, että ne sekoittuu yhtä hyvin. Jotenkin mulla on vähän tämmöisiä kokemuksia. Joo, täytyy kyllä yhtyä tuohon mielipiteeseen, että varmaan näin on. Suuri hiljaisuus. Ja se, mikä mua niin kuin, en masena, mutta niin kuin, että yksi katsoja tässä striimissä, että se on huonoks mennyt. Minäkö se on? Kyllä mäkin katto. Pitäisi olla ainakin kaksi. Ja Niko on kolmas. No pitäisi kolme, totta joo. Eli mä katselen Bambuseria, että katsoit tästä jotain muuta kuin Bambuseria. Bambuseria teilläkin. Striimissä nyt jostain syystä taas. Tää Bambuseria teillä. Miten, tätä näyttää vaan yksi viewers now, mutta okei. Elikkä se saattaa olla, että tässä oli ihan miljoonasti yleisöä, mutta mitäpä siitä. Eihän nämä tilanteet meistä, niin en minä sitten niistä. Ja ei tässä, pitää ottaa, mutta se on hyvä tietää, että siinä se saattaa olla vähän isompi se katsojamäärä sitten, kun nytkin tässä on tässä on kolme tyyppiä, eli kolmella voi kertoa saman tien sitten lukevat, mitä mittarissa lukee. Vähintään näin. Syvää huokotusta, mutta
tässä voisi olla sopiva paikka sitten, niin tilannetajuni kertoo sen, että nyt saattaisi pystyä heittämään vähän CQ:ta, niin katsotaan tässä, löydäänkö tästä, niin voice gear, jos ottaa vastaan, niin nyt sitten, vai oliko teillä jotain lisättävää tai poistettavaa, on kaksi LZ-aseen? Ei ole lisättävää, pistä vaan CQ:ta meillä. Katsotaan mitä tapahtuu, niin tässä pystyy sitten kaksin käsi ottamaan lonkeroa. Tässä nyt saattaa olemaan pari lonkeroa auki, niin katsotaan mitä tapahtuu. Mutta haluan vielä painottaa sitä, että naiset tarvitsee välillä ruusuja ja romantiikkaa. Ja naiset saattaa olla todella kieroja välillä, että se tulee täysin puskan takaa, niin sen takia ne kaipaa tuossa huolenpitoa. No niin, mutta nyt laitetaan CQ:ta. Tämä on miesten maailma. Me jutellaan radioilla ja siitäkin syystä niin pannaan voksi päälle ja sitten painetaan CQ:ta. War for war. CQ, CQ, CQ. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Canada. Oscar Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Calling CQ and listening. CQ, CQ, CQ. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Canada. Oscar Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Calling CQ and listening. CQ, CQ, CQ. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Canada. Oscar Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Calling CQ and listening. CQ, CQ, CQ. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Canada. Oscar Hotel 2 Lima Zulu Charlie. Calling CQ and listening. CQ, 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 Ocean Hotel. Yrittäkää nyt perkeleen vastata siellä vasta-asemaan. Hotel 2 Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2 Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. Eikö siellä kukaan vastaa? CQ, CQ, CQ. Kyllä tämä aika nihkeätä vaikuttaa, mutta että yritti nyt teillä laiteta. Ocean Hotel 2 Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2 Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. Mä kuuntelen kyllä tässä sujuvasti välillä, että jos haluatte jotain kommentoida tai ottaa jaksoa käyttöön, niin kyllä tämä PTT tästä käy tauolla. Canada. Oscar Hotel 2. Hyvin pystyy heittämään väliin kuitenkin. Calling CQ and listening. Joo, täällä näyttää olevan toi. CQ, CQ, CQ. Ocean Hotel 2 Lima Zulu Shop. Sanotko uudestaan? Niin, että Kurtsin mukaan Meksiko on 217. 217. Jees, en tiedä kuuluuko tänne. En ole käynyt katsomassa. Mikä mun taajuus oli, olisi varmaan oli 26 sitten joo. Nopean tämmöisen vepopyöräytyksen perusteella, niin väli on varmaan kyllä kiinni, että tässä on niin huonot kelit, että sen takia tässä ei tule vasta-asemia, koska ei ole vaan keliä yksinkertaisesti, tosi heikkoa signaalia kuuluu. Niin, milloin sä nyt menit nukkuun eilensä vai toispäivänä? Sä sanoit, että on huono keli, mutta hyvin kuuluu Amerikka, kun mä pyöräytin UFO sen jälkeen, kun lopetettiin siinä. Joo, kyllä tää on melko heikkoa tässä, että UFO ei saisi pyöriä tällä tavalla, mutta kyllä mitä nopea tämmöiset tsekkaukset tein, että ei hyvin mene, ei hyvin mene.
No, tässä voi pari kertaa painaa CQ:ta vielä sitten, että 1, 2, 3, 2, 1, let's go. CQ, Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ, Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ. Korkkuone tänne siltä, että sä rupeat nukkumaan siinä. Ei, kyllä tässä ollaan ihan silmät auki, totta kai. Kuunnellaan tarkkaavaista. CQ. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ. Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. CQ. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. CQ. CQ. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Ocean Hotel 2, Lima, Zulu, Canada. Oscar Hotel 2, Lima, Zulu, Charlie. Calling CQ and listening. Joo, mä vedin tämmösen melko pitkän CQ:n kyllä tässä, että ei tää tuota hedelmää, että kyllä tässä normaalisti olisi ollut tämmönen mehevä pailappi tuota Eurooppaa tai Etelä-Amerikkaan. Näin on. Nobody's answer. Käy tsekkaamassa rutiina noilla alemmilla bändeillä. I'm already asleep. Mitä sä oot jo? Melkein on paska. Melkein nukkumassa, no niin, kai se on. Kohta sitten senkin vuoro. Joo, pitää aika lähellä tää nukkumisen aktivointi, mutta en tiedä, jaksaako tässä mennä 40, että onko siinä vähän liikaa tämmöistä reippautta.
Kyllä täälläkin 20 varmasti on tota elämää, kun jaksaisi vaan pyöräyttää vehoa, mutta ei ole semmoista niinku porkkimisintoa niin kovin. Pitäisikö sun arvimaan täräyttää sitten CQ? Ei mun tämmöisellä pikkuasemalla ole mitään kuultu. Eikä kukaan kuule. Sä aina kuvittelet, ettei kukaan kuule sua ja silti sä saat aina 5-9 raportti. Joo, näin se varmaan menee. Näin se menee. Tässä olisi kova tämmönen Suomi-miehitys nyt sitten, jos joku tarvii kusoa Suomeen, niin tässä olisi niinku triplakusot saman tien. Yes, ja yeah. Also international QSOs, Oscar Hotel 2, Echo, Charlie Golf, CQ, CQ. Spottaapa niinku tämmönen spesiaalikoodi. Kuinka iso operaatio olisi tuo siirtyminen niinku 40, koska ei täällä tää on niinku kuollut tää bändi, että tässä vähän kuin huutelisi jollakin 70 senttiä CQ:ta. Joutuisi ehkä limukan tunaa uudelleen. No kyllä se olisi semmoista työvaiheita täälläkin päässä, että jotenkin en tiedä, ei riitä semmoista henkistä energiaa vaan tämmöisiin tunaaluihin. Immonen olisi jakso, mitä harkitsis. Se mitä mä kävin vefoa pyörittämässä, niin mulla on tullut tämmöisiä fiksaatioita siellä erilaisiin jaksoihin. Jotenkin tuosta 7167 niin tuli hyvä fiilis, mutta että se voi olla ihan, että siellä on jotain muuta liikennettä, mutta joku sen tuntuu taajuus. Pitäisikö meidän mennä siihen kokeilemaan vielä? Se on lanka-antennilla sitten pelaamista. Niin, täällä on vajaa lanka. Sun pitäisi saada se jaki sieltä ruohonleikkureesi viiden vierestäni ylös. Olisiko tarvetta? Mulla olisi halvalla. Niin sä oot kämppää myymässä vai? Ei kun jakia. Joo, kyllä. En mä tiedä, masto puuttuu, ei pysty vielä ostamaan. Mastokin olisi halavalla. Pitäisi olla se jalusta. Ei nää tarvi mitään jalustaa, nää on kevyt. Sitten menee tämmönen niin kuin Itä-Helsingin parkkipaikoille, Soronoon. Kyllä, joo, tommoseen 3 elementti, se saa ihan mihin vaan. Vaikka sinne katolle, niin sehän on kumminkin 3 elementtiä, että voi sanoa, että on 3 elementtiä. Joo. Ja siinä pystyy sanomaan, ja siitä saa respektiä sitten jo, että kyllä se todellisuudessakin tämmöinen 3 oli sitten passiivista aktiivista elementtiä, niin 40, niin se on aika iso määrä elementtejä. On se on aivan järjettömän kokoinen laitos, niin kuin tässä mun hulluudessakin se tuntuu siltä. Ne oli muistaakseni yli 21 metriä nämä heijastajamitat, että ja puomin pituus oli 20 metriä, 12 metriä, niin aivan järkyttävä se kääntöympyrä. Siinä naapurin varmaan naapurin tytyköillä niin tulee pahat rusketusraidat. Näin voi käydä jo, onneksi ei ole ketään niin lähellä, että haittaisi. Pieni tämmönen haukutteluhomma, niin vallata kyllä täällä tätä hommaa.
Niin, mullakin olisi pari auton katsastus, olisi huomenna ja sitten pitäisi yksi auto tehdä supervittu kauhea remontti, että oikein ahdistaa ja masentaa. Miten sä suosittelet, Ari Oho, kaksi ECG-jusut tässä kuulla, että mitä nyt kannattaa tehdä? Joo, teillä on varmaan sama aika pieni, että meidän operaatio on huomenna käynnissä, että varmaan olisi ihan hyvä mennä nukkumaan. No mulla ei ole mitään semmoista erityistä suunnitelmaa huomisessa, mutta että kyllä se niin kuin tässä aikataulussa lukee, että tai se ollaan siitä nyt vuorokausi myöhässä, mutta eikä sitä kurota kiinni, mutta että joku tämmöinen Keski-Suomi huomioon saattaisi tulla. Joo, kyllä kyllä. Mutta se on kuitenkin aikataulu. Eli onko se Niko sitten matkalta taas striimi auki ja sitten workit etänä? Joo, kyllä siinä ainakin striimi on auki. No ei se Jyväskylä tässä posottaa niin sillä tavalla ihan kyllä hetkessä, että se ei kyllä niin kuin rasita pollaa eikä siitä eteenpäinkään kyllä, että tuota niin uskoa hyvä, että iltapäivästä jo päästään ääneen sitten ihan remotena tai ihan jo sitten heikin sieltä pitkälanka-asemalta. Niin, että yhtään ei ole pääkipeä eikä mitään huomenna, että kun itse joutuu ajamaan. Kyllä, no Heikki on mennyt nukkumaan aikaisemmin, niin kyllä mä aion olla ministeritasolla, aion olla matkustajana huomenna. Meinaatko, että Heikki ei avaa purkkia, kun se herää tuossa kohta? Jos Heikki avaa purkin, niin se tarkoittaa, että sit lämmitetään sauna ja aletaan grillaamaan. No, hyvä vaihtoehto sekin. Joo, mulla alkaa nämä silmät jo melkein murautuneet umpeen kyllä tossa. Ainakin mä varmaan niin kuin menen tässä nukkumaan tässä ja toivotan vaan teille molemmille oikein nautinnollista ja mukavaa iltaa. Ja kiitoksia vaan sitten tästä myöhäistä kusoulusta, mutta semmoista virtaa saattaa löytyä vielä niin kuin kusoulun varten, mutta että tämä on tämmöinen ennakkovaroitus, että tuntuu, että silmät on ihan muurautunut umpeen. On kaksi älläistä tasea. Joo, no niin. Nyt katsotaan pampujuuseen, niin heivutappa kättä, niin katsotaan, millainen viive tässä nyt on. Joo, ei ollut pitkää viivettä käsi heilu. Muutama sekunti. Joo, kyllä se on yllättävän lyhyt tässä, jos se vaan niin refreshaa ton, niin ei siinä ole mitään tämmöistä hirveätä actionia. Jees, kauasti meinaatte olla siellä Jyväskylässä, meinaatteko vielä tulla tänne Sipooseen lämmittelee saunaa? Tää on avoimet ovethan täällä on tossa torstaina perjan, siis lauantainahan toi Heikin vaimo sitten tai siis avovaimo niin tulee tänne pääkaupunkiseudulle, et siinä vaiheessa sitten niin viimeistään varmaan hänellä se homma niin kuin rauhoittuu, mutta että viimeistään torstaina takaisin Sipooseen, mutta totta kai sitä äänessä ollaan remotena tai sitten ihan Keski-Suomesta niin pitkälangalla niin Heikin asemalta. No niin, meinaako Heikin emäntä sitten vielä Heikin takaisin Jyväskylään vai mikä siinä on suunnitelma? En ole kyllä miettinyt kovin tarkkaan sitä, että varmaan tekevät jotain, mitä he sitten haluavatkin tehdä tässä niin sitten siitä hommasta eteenpäin, että niin nauttivat Suomen kesästä ja vaikea sanoa, mitä heille suunnitelmissa onkaan.
No niin, se on varmaan sitten kumminkin useamman viikon reissu täällä, että kun leirikin on pari viikon päästä, kun se sanoi. Mites teillä, oli tää? Alkaa niinku todella niinku ranka, niinku erittäin suuresti alkaa kyllä silmät lupsumaan, että jos täällä lause jää kesken, niin tota, se johtuu ihan sitten tämmöstä niinku nukahtamisesta, mutta mitenkäs teillä oli sitten tää kesäleiri aktivoituminen, että ootteko te katselemassa sitten mahdollisesti ulkoa päin leiriä vai osallistumassa? Ei ole vielä mitään visio tullut siihen, että sieltä perjantaina noin ruisingit täytyy mennä varmaan käymään siellä, että katselee vähän rätin yöelämää, mutta ei ole mitään muuta tässä visioita. Joku tässä kovasti virittelee. Kohta alkaa tuloa Italiasta vai Venäjältä. Se saattaa kyllä keli nousta, että tässä saattaa kuulu tosi paljon länsirannikkoa tähän aikaan. West Coast. East Coast. Eurooppa, please. Joo, kyllä mä joudun nyt heittämään pyykkien kehiin tossa, niin jatketaan, mehän kuullaan tuossa tuota pikaa saman tien huomenna tai ylihuomenna tuossa, ja voimme medioissa sitten ottaa sopivat koordinaatti. Alkaa sen verran silmät olla jo ihan niin kuin muurautunut melkein umpeen, ennen kuin ne niin kuin ihan jumissa, niin kiitän vaan yhteydestä molempiin suuntiin ja vetäydyn tuonne nukkumaan tuossa, ja saa muuta videosta liimi myöskin, että tuodaan tässä pyöri jauhaa yksistään, on kakkonen LS-taseen. Mitä ihmettä, eikä se olekaan 24H sitten? No saa muuta tämän kännykkästriimi, että sitä ei pysty pyörittämään, mutta tämä toinen striimi saa ihan vain periaatteen vuoksi saa jäädä rullaamaan, että mulla on sellainen ongelma tässä kännykkästriimissä, että se lataa niin kuin, hitaan, niin kuin mitä se kuluttaa sähköä, että siinä on semmoinen 3 tunnin aika, mitä se pyörii, että sen takia se on vähän pätkinyt tuossa. No niin, ja Heikin kuorsausta ei näy ollenkaan nyt sitten. Joo, kyllä se sitten tulevaan se pystyy näkemään, mutta niin. Tämä sammuu tämä bambuser, että toivon vaan oikein mukavaa